Levelikatsoja, tiedätte mikä homo nimi, uusi päivä, uusi mahdollisuus, let's get it. Mä oon täällä katolilaisten piirittämänä tällainen päivä, toisella puolella pappi ja toisella puolella Don Bitcoin. Mutta siis meillä on täällä, mennään suoraan asiaan, että meillä on täällä vieraana Oskari Juurikkala, katolilainen pappi vuodesta 2016, palvelee opiskelijaa nuorisotyössä, tutkintoa, teologian tohtori, oikeustieteen tohtori, kauppatieteen tohtori ja vaikka mitä litana lista kaikenlaista. Tervetuloa tänne paikalle. Kiitos. Tuossa kun mä vähän etsiskelin tietoa susta, niin mä löysin jo heti alkuun hyvän Ylen artikkelin susta, missä sitten käytiin vähän tarkemmin läpi kaikkea, koska mulla on paljon kysymyksiä, kuitenkin varmasti sullekin tulee paljon kysymyksiä, jos joku tietää, että sä oot niin kuin katolilainen pappi ja ja sitten kun Opus Dei mainitaan, niin tietenkin Da Vinci-koodista kaikki tietää, ja sitten varmasti, varmasti siitäkin joo, että ihan oma tuttavi piirissäkin on sille kysy, että kuinka paljon totuudenmukaisin Da Vinci-jutussa on ja muuta. Tuollainen vähän kiehtoo tuollainen mystiikka muuta, mutta näin aluksi, niin mitä sulle kuuluu? Erittäin hyvä, kiitos. Joo, kaikki kuuluu hyvin. Ja mitä mä kuulin, että sä oot alun perin ollut ateisti. No joo. Hevari-ateisti, jos jotenkin näin mä ymmärtän. Vielä. Joo. Ja sitten sä niin oot päätynyt katolilaisen papin. Se on niin aikamoinen suunnanmuutos. Joo. Miten se on niin sulla tapahtunut toi kaikki? Joo, no siinä on aika montakin vaihetta. Et keskeytä vaan, jos mä rupean liikaa kertoa pitkää storia, mutta et mä tosiaan kasvoin sellaisessa perheessä, joka tänä päivänä aika normaali. Laita se kissa. Meillä ei ole mitään erityistä niinku uskonnollista virettä perheessä. Et tosi hyvä perhe monella tavalla ja semmoinen niinku kulttuuri, taiteilija perhe. Mun äiti oli elokuvaohjaaja Kaija Juurikkala ja sitten maalari ja niin edespäin, mutta uskonnolla ei ollut erityistä roolia. Ja oikeastaan jos mä mietin sitä kokemusta lapsena, niin ei melkein mitään muistoja niinku uskonnosta. Et ehkä kerran kävin jossain hautajaisissa ja mä taisin sieltäkin lähteä kesken pois silleen, että onpa tylsää. Okay. Niin kun, se oli tosi semmoinen. Mä kasvoin siis Vantaalla ennen kaikkea ja Tikkurilan helluntai-seurakunnassa muistan, että käytiin jossain kouluvierailulla ja sitten mä olisin, että mikä paikka tämä oikein on. Joku soitti siellä kitara. Kitara, joo. Mulla oli jotain semmoista etsintää siinä niin kuin teini-ikäisenä, että 14-15-vuotiaana mä luin jotain buddhalaisuudesta ja se oli semmoinen ensimmäinen, niin kuin, että mikä tämä juttu on. Mutta ei musta sitten buddhalaista munkkia tullut. Harmi, no ei. Mutta sitten lukiolaisena mä innostuin filosofiasta ja se oli semmoinen niin kuin iso semmoinen tavallaan, että semmoiset elämän isot kysymykset ja elämän tarkoitus ja silleen. Mutta mä olin aika ateistinen siihen samaan aikaan, että mä ajattelin silleen aika selkeästi. Onko evoluutioteoria esimerkiksi uskonut? Joo, no itse asiassa silloin tämä Richard Dawkins, joka tunnetaan tämmöisistä niin kuin hyvin vahvasta ateismista, niin mä luin sen kirjan Itsekäs geeni, joka on tämmöinen niin kuin vähän niin kuin selittää genetiikalla vähän kaikkea. Ja sitten mä olin se, että joo, tämä on kova juttu.
Ja tota, sitten mä ajattelin, että kaikki uskovat tyypit on sellaisia, niin kuin, että ne ei vaan niin kuin ajattele, että ne on niin kuin tyhmiä. Että mulla oli tosi semmoinen... Tämä on hauskaa, kun nyt on pappi. Ja mulla oli tosi semmoinen ylpeä suhtautuminen itsessä. Että en mä oikeasti tiennyt itse mistään mitään niin kuin elämästä tai uskonnoista tai mistään. Mutta mä olin silleen, että noin vaan ajattelen, että mä sentään ajattelen. Niin kuin, että... Mutta siinä mielessä mä voin hyvin ymmärtää näitä niin kuin Dawkinsa ja muita, että niillä on vähän samanlainen mun mielestä. Semmoinen hybris tavallaan. Että... Niin. Mut siis katolilaisilla, onko se niinku miten se niinku evoluutio teoria uskominen sit menee sieltä katot, uskotaanko niinku millään tasolla siihen, esimerkiksi noi gurut esimerkiksi uskoo niin, ja tälleen, mut niinku miten sit niinku jossakin henkisessä piirissä on enemmän kuin toiset. Mulla itsellä se isoin kysymys oli valaat ja delfiinit, mä ymmärtän niinku miten se niitten niinku kehitys niinku päätyi siihen pisteeseen, kun niillähän se joutuu hengittää sillä reijalla juttu, mutta niinku, mikä se evoluution taso on sitten niinku uskomisen siis taso? Siis katolisessa kirkossa ihan yleisesti hyväksytään, että evoluutioteoria on varmaan totta, että se on niinku tieteellinen kysymys. Ei siinä juuri ongelmaa. Okay. Et se on enemmän tämmöiset tietyt protestanttiset, varsinkin fundamentalistiset piirit, jotka on sitten ottanut semmoisen niinku kriittisen kannan evoluutioteoriaan. Okay. Toinen juttu, mihin haluan tietää, että miksi katolilaisia kiinnostaa niin paljon avaruus, kun siellä on se maailman isoin, okay, jos mä oikein muistan, niin toi, millä katsotaan, teleskoop, tähtitorni. Vatikaanissa on sellainen iso. Miksi? En ole ihan varma. Siis mun teologian väitöskirjan ohjaaja on itse asiassa tähtitieteilijä. Se on löytänyt jonkun, se on nimennyt jonkun tähdenkin. Se on ollut sellainen tosi lahjakas tyyppi. Sitten se rupesi teologiksi. Se on tosi kiinnostunut kanssa. En mä tiedä, mistä se johtuu. Olisiko siinä... Yksi tietty tämmöinen niin kuin kiinnostus ylipäänsä tietoa kohtaan aika iso. Ja sitten silloin, kun tähtitiede kehittyi paljon, tai luonnontieteet silloin niin kuin uudella ajalla 1500-1700-luvulla ja niin edespäin, niin katolisessa kirkossa jesuitoilla oli aika iso merkitys. Ja monet niistä oli sitten semmoisia, että ne rupesi tekemään kaikkea niin kuin luonnontiedettä. Okay. Että se varmaan selittää sitä. Okei. Ja sitten sä sanoit, että... Siis tässä artikkelissa puhuit, että en tiedä sanoit sä vai joku muu, mutta että sä niin kuin, aika korkeasti koulutettu, sä olit menossa laki, mihin sä olit menossa, johonkin kuitenkin lakipuolella, joka niin kuin, siis sä olet paljon niin kuin opiskeluasioita ja niin kuin, sä olet aika fiksu mies sillä tavalla, mitä mä ymmärsin. Joo, ymmärsin tuosta noin. No, pistetäänkö toi uutinen tuohon noin, niin kaikki tietää, mistä mä puhun. Eli tällainen uutinen susta on tehty. Sanopaan, miten mä skruun. Entinen ateisti kääriytyy papin kaapuun. Oskari Juurikkalasta ensimmäinen vanhoillisen Opus Dein pappi Suomessa. Ateistisesta hevarinuoresta tuli uraohjus, sitten Timo Soini neuvonantaja, nyt äärikonservatiiviseen katolisen järjestön Opus Dein pappi. Oskari Juurikkala uskoi, että suomalaiset ovat vanhoillisempia kuin luulee. Tämä on siis 2017. Joo, toi kuva oli mielenkiintoinen, vähän kommentoikin sitä. Mutta haluatko vielä kertoa erikseen, mitä tässä kuvassa tapahtuu? Joo, toi on siis sieltä pappisvihkimyksestä Roomassa. Me ollaan siinä justiinsa rähmällään, eli... Rukoillaan, siinä lauletaan sitä niin sanottua pyhien litania, että me niin kuin rukoilisi meidän puolesta. Se on just ennen sitä kätten päälle panemista, joka on se varsinainen vihkimyshetki. Ja se ilmaisee nöyryyttä, halua palvella, että sitä on niin kuin käytettävissä siihen, mitä sulta pyydetään. Ja mun veli oli tuolla mukana, Ville, niin se otti ton kuvan ja jotain muitakin kipuvia. Onko tämä Suomessa? Ei kun Roomassa. Roomassa, joo. Meitä oli siellä 27 pappia eri puolilta maailmaa. Joo, laita. Okei, tää on siis Roomassa. Joo. Joo, siis mä olin eka kertaa menossa Roomaan just 3 päivää ennen kuin matka oli tulossa, niin tuli tää koronajuttu ja mä en päässyt sinne. Joo, mutta ehkä tääkin on joku johdatuksen juttu, mutta ehkä se aika sitten koittaa, kun koittaa. Niin, niin mielenkiintoinen paikka kyllä. Vierailemisarvoinen. No, tässä sitten lukee, että Rooma, valkoisiin kaapuihin pukeutuneet nuoret miehet makavat vatsallaan kirkon lattialla. Piispa istuu heidän yläpuolella alttareidessa olevalla tuolella. Koko kirkko on täynnä vieraita, hyhtyvät piispan hartaaseen lauluun. Yksi lattialla ojentuneesta miehestä on suomalainen Oskari Juurikkala. Ele tarkoittaa alistumista Jumalan tahtoon. Mä oon kuullut tämä alistuminen esimerkiksi muissakin uskonnon piirissä, että niinku, kun sä alennut, niin sitten sut sitten ylennetään, nostetaan. Onko se symbolinen enemmän, onko siinä sitten jotain muutakin siinä, että alennutaan niin, korkeamman on, voiman edessä? Tavallaan joo, se on hirveän keskeinen ajatus, että niin kuin Jeesus sanoi, että ne, jotka itsensä alentaa, ne ylennetään. Ja, että se on jotenkin se tämmöinen niin kuin Jumalan logiikka,
mä itse ajattelen sitä silleen, jos ihan suoraan sanotaan, että Jumala itsessään on jollain tavalla nöyrä. Mm. Että niin kuin, jos miettii esimerkiksi sitä, että Jumala jollain tavalla kätkeytyy aika paljon, että usein ihmiset, varsinkin ateistit, niin kysyy sille, että no, jos Jumala on olemassa, niin miksei se näyttäydy selvemmin. Mutta mä itse ajattelen, että siinä on vähän sitä, että Jumala ei halua olla semmoinen niin kuin pomo, semmoinen niin kuin the boss, että kattokaa, niin kuin mä oon tässä tosi vahva, että, niin kuin, että te ette voi mitään. Vaan että kun Jumala on rakkaus ja se haluaa, että me vapaasti vastataan sen niin kuin hyvyyteen, kun se on luonut maailman, koska se on hyvä, se on luonut paljon hyvää ja kaunista ja meidät. Niin, se ei halua tavallaan silleen teki pakolla olla meidän päällä, mutta me löydetään tavallaan itsemme, meidän syvin olemus sitä kautta, että me niin kuin opitaan itse olemaan kanssa nöyriä ja palvelemaan muita. Okei, eli tämä on se viesti, koska jotkut saattaa katsoa, että miksi mä alentuisin, että miksi mä antaisin mun omaa voimaa pois. Niin joku voi ajatella siltä näkökulmasta, miksi mä antaisin mun omaa voimaa pois. Kyllä. Mutta yksi juttu, mikä mua häiritsee uskonnollisissa jutuissa on, että egosta ei ainakaan suoranaisesti puhuta mitään. Voiko tähän myös liittyä sekin, että ego pistetään alemmaksi sillä, että sä alennut sitten korkeamman? Kyllähän se on nimenomaan aika paljon sitä, että meissä ihmisissä on tavallaan semmoinen taipumus niin kuin olla liian itsekeskeisiä ja korottaa itseään tavallaan muiden yläpuolelle. Mutta on tosi hyvä pointti, mitä sanoit, että me voidaan kokea se helposti vähän niin kuin uhkana. Ja vähän semmoisena, että no toi vaan niin kuin alistuu jonkun toisen ihmisen edessä. Et mä itse koen silleen, että ainakin kristinuskossa semmoinen yksi keskeinen piirre on se, että millainen Jeesus oli. Et me uskotaan, että Jeesus on Jumalan poika ja niin kuin Jumala, joka on tullut ihmiseksi. Joten se, miten Jeesus elää, näyttää meille jotain siitä, millainen Jumala itse on. Ja Jeesus elää tosi nöyrästi, se elää köyhästi, se on hyvin vaatimaton, se palvelee muita. Ja se ei halua tavallaan tehdä itsestään semmoista isoa numeroa. Jopa siis silloin, kun Jeesus nousee kuolleista, niin se ei ole silleen, kun jee, meikä voitti, että kattokaa, niin kuin, te luulitte, että voitte ristiinnaulita muut, mutta niin kuin, ei ollut vielä game over, vaan nyt tästä tulee niin kuin, tavallaan nyt päitä putoileva. Ei, vaan se ilmestyy vaan niin kuin niille sille lähimmille, että okei, mä oon niin kuin elossa, että niin kuin levittäkää tätä sanomaa muille, mutta se ei halua tavallaan olla niin kuin silleen, jee, niin kuin, nyt vihdoin niin kuin, porukan on pakko alistua, vaan se ei halua tavallaan pakolla alistaa, vaan ikään kuin vapaasti. Me mennään siihen samaan logiikkaan. Okei, tämä haluan kysyä, että minulla tuli vaan mieleen. Uskotko siihen, että se on oikeasti kirjallisesti kuollut 3 päiväksi ja sitten tullut, koska me tiedetään, on ihmisiä, jotka on hetkellisesti kuollut ja sitten palannut takaisin. Ja mä katson ne jotain munkkeja, jotka harrastaa sitä, että ne kliinisesti kuolee ja sitten tulee. Mutta uskotko, että siinä voi joku symbolinen tarkoitus tai jotain molempia siinä? No, 3 päivän. Siinä. Mä luulen, että se on molempia. Siis, että tietysti se on valtava mysteeri. Että niin kuin, ei meillä ole tavallaan pääsyä siihen, että mitä siinä tarkkaan ottaen tapahtui. Et ehkä kuoleman jälkeen me saadaan tietää. Mutta et mä uskon, että Jeesus kuoli ristillä. Ja. Kyllä. Ja sen jälkeen sitten jollain tavalla se nousi kuolleista. Mutta sen kuolleista nouseminen ei ole paluuta tähän elämään sellaisena kuin meillä se on tässä. Mm. Eli Jeesus ei palannut ollakseen uudelleen kuolevainen, vaan se ihmisyys joka ja ruumis, joka Jeesusilla on ylösnousemuksen jälkeen, on niin kuin erilainen. Ja se näkyy esimerkiksi siinä, että Jeesus voi ilmestyä porukan keskelle niin suljettujen ovin takana tai ilmestyä erilaisissa hahmoissa, että porukka ei tunnista sitä ja niin edespäin. Et se on niin kuin se, mitä Paavali sanoo semmoisessa kirkastuneeksi ruumiiksi. Ja yksi idea siitä on niinku semmoinen, että tässä elämässä, kun me ollaan, me meni heti tosi diippiin niinku teologiseen settiin, mutta, että tässä elämässä me ollaan vähän niin kuin silleen, että meidän sielu on vähän niin kuin näkymätön, että meillä näkyy vaan tämä kuolevainen ruumis, mutta jollain tavalla se paljastaa myös niinku ulospäin se, että millaisia me ollaan ja niin edespäin. Mutta sitten niin kuin, jos meillä on se ylösnousemusruumi, se on vähän niin kuin toisinpäin. Että ruumis ilmaisee täydellisesti tavallaan sitä niin kuin ruumista. Ylösnousemusruumis, okei. Mä ehkä hiffaan, mitä sillä haetaan. Okei. Entä sitten, mikä tämä on, kun sanotaan, että Jumala loi ihmisen hänen kuvakseen? Mitä se sun mielestä tarkoittaa? Tarkoittaako sitä, että onks niin kuin, millä tasolla Jumala on luonut meidät hänen kuvakseen? Joo, valtavan kiinnostava kysymys, tiedätkö? Mä oon ihan innoissani, sulla on näin hyviä kysymyksiä. sitä voi tulkita eri tavoin. Et yksi perinteinen tulkinta on se, että Jumala on henki ja että Jumala antoi ihmiselle kaikista niin kuin,
eläimistä, niin se antoi semmoisen hengen, joka on samanlainen kuin Jumalalla, joka on kuolematon ja niin kuin haluaa elää ikuisesti. Okei, tämä on niin kuin yksi idea. Mutta sitten yksi toinen tulkinta voi olla se, että ihminen erityisesti on kutsuttu olemaan niin kuin samankaltainen kuin Jumala. No, mitä se tarkoittaa, että on samankaltainen Jumala? No, yksi on se, että sanotaan, että Jumalan rakkaus. Siis tämä sanotaan Uudessa testamentissa ennen kaikkea, että Jumalan rakkaus ja Jeesus tavallaan niin kuin saarnaa nimenomaan sitä. Mutta se tarkoittaa, että ihminen sitten, jokainen meistä on luotu tavallaan niin kuin yhteyteen muiden kanssa. Että meidän ei ole tarkoitus olla niin kuin semmoisia yksinäisiä tai vain niin kuin huolehtia itsestään tai vain niin kuin jotenkin pyrkiä alistamaan muita, vaan että Jumala itsessään on, meillä on tämä usko siihen, että Jumala on kolme persoonaa, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Se on vähän vaikea ymmärtää, mutta että niin kuin, se on vähän niin kuin, että Jumala on jonkunlainen perhe, jossa on rakkautta ja itsensä antamista toiselle ja saamista. Jumala haluaa, että koko ihmiskunta on tavallaan sellainen perhe, joka välittää elämää muille ja huolehtii muista ja niin edespäin. Pystyykö sun mielestä Jumala kuvata sanoilla edes? Tai niin kuin, että se voi olla aika laaja käsite niin kuin Jumala, no, todellakin, ja jumaluus. Todellakin. Siis valtava hienoja kysymyksiä. Mutta siis tuosta on aika monet siis kristinuskon historiassa on sanonut silleen, että no, et mitkään sanat ei voi oikeastaan tavoittaa Jumalaa. Mutta sitten Jumalasta voidaan puhua eri tavoin silleen, että me esimerkiksi sanotaan ensin jotain, mutta sitten me sanotaan sen jälkeen, että no, mutta Jumala ei ole sellainen kuin me sillä sanalla tarkoitetaan, vaan jotain korkeampaa. Esimerkiksi jos me sanotaan, että Jumala on hyvä. Okei, mutta mitä tarkoittaa hyvä meille? Niin, no, se on jotain semmoista, että joku on niin kuin kohtelee sua hyvin tai niin edespäin. Sitten me sanotaan, että no, me ei tiedetä millaista se hyvyys, semmoinen täydellinen hyvyys on, mutta se on jotain korkeampaa. Okei, kun sä puhuit sanasta, niin tämä kysynyt meiltä monilta vierailta. Mä tiedän. Alussa oli sana ja, wow. Ja sit tulee se sana oli Jumalan luona. Luona ja sitten sana oli Jumala. Kyllä. Logos. Se on niin, mut tällä tämä koko kirja alkaa, tällä jutulla. Joo. Tästä voi jokunen voi varmaan hirveästi koodin murtaa yrittää niin kuin ymmärtää, mitä toi tarkoittaa. Mutta mikä sun mielipide on tuosta? Mitä toi tarkoittaa? Vau, siis toi on tosi kiinnostavaa. Toi liittyy tosi paljon mun teologian väitöskirjaan. Mitä sä et edes tiennyt? Aha, tosi kiinnostavaa. Okay, joo, tosi johdatusta. Mutta, no niin, aika liittyvä kirkkoon. Meillä on kohta kolme katsonut. Sitten sä et enää vähemmistöstä. Paitsi... Mutta Suomessa me kaikki katolilaiset, että ollaan vähemmistössä, koska ollaan tosi pieni kirkko. Okay. Mutta lyhyesti tuosta siis se sana, että se on siis Johanneksen evankeliumin se alku. Sanoi silleen, että alussa oli sana. Ja mä luulen, että siinä on kyse siitä, että ensin niin kuin Raamattu puhuu siitä luomisesta ensin. Genesis, eli ensimmäinen Mooseksen kirja. Ja kuvaa luomista niin, että Jumala puhuu. Se on tosi kaunis silleen, että Jumala sanoi, tulkoon valo ja valo tuli ja niin edespäin. Että niin kuin, ikään kuin Jumala puhumalla luo. Mutta mikä on se Jumalan puhe? No, kreikkalaisessa filosofiassa puhuttiin niin kuin järjestä. Että järki on semmoinen erityinen niin kuin voima, joka hallitsee maailmaa, kosmosta. Kosmos tarkoittaa, että on järjestys maailmassa. Ja niiden sana sille on logos, joka on niin kuin järki tai sana. Sitten kun Johannes evankelista kirjoittaa siitä Jeesuksesta, niin sanoo, että niin kuin, ja se kirjoittaa niin kuin kreikkalaiselle yleisölle ja sille niin kuin helleniselle kulttuurille, jossa kaikki tunti niin kuin Platonin ja Aristoteles, tämmöiset filosofit, sanoo, että niin, alussa oli sana, eli logos, joka hallitsee maailmaa, mutta se logos, se sana on tullut ihmiseksi. Se, mistä teidän filosofit puhuu, jota ne etsii, joka hallitsee tätä maailmaa, jota tiede etsii ja niin edespäin. Se on itse asiassa persoonallinen. Se on Jumalan persona, joka on näyttäytynyt meille ihmishahmossa. Mm. Eli se on tavallaan semmoinen niin kuin kädenojennus ja semmoinen tavallaan kutsu niille, että hei, että meillä on niin kuin, se, mitä te etsitte, niin meillä itse asiassa on se. Niin. Okei. Okay. Okei, okay, mielenkiintoista. Nyt mä haluan kysyä, tuli hetkeksi Roomaa esille muuta, niin... Joo. Yhden jutun mä huomannut yhtäläisyyden on Jeesus ja Zeuksella. Jos sä katsot, niin kuin patsaita kuvastetaan, niin Zeus näyttää aika samalta kuin Jeesusta ollaan kuvattu niin kuin henkilönä. Et, tosi samanlaisia yhtäläisyyksiä. Nimessäkin on vähän sama. Onko siinä jotain
yhtäläisyyksiä, vai onko tämä nyt tuulesta temmattu tämä yhteys? Mä en ole ihan varma tuosta, että Zeus on tietysti siinä kulttuurissa se korkein jumala. Mm. Niinhän se idea, että on erilaisia jumalvoimia. Se täytyy tosiaan ymmärtää, että kun ne puhuu erilaisista jumalista, niin ne ei tarkoita ihan samaa kuin me sanotaan sitten tämmöisessä juutalaiskristillisessä ideassa jumalasta, vaan ne tarkoittaa erilaisia niin kuin henkihahmoja. Vähän niin kuin voitaisiin sanoa jotain enkeleitä tai niin edespäin. Mm. Semmoisia voimia. Mutta Zeus on jollain tavalla siinä niin kuin kreikkalaisessa kulttuurissa semmoinen ikään kuin se varsinainen jumala, ikään kuin se alkuperäinen jumala, josta sitten muut on lähtöisin. Et siinä mielessä voi sanoa, että siinä on jotain samaa, että Jeesus on ikään kuin todellinen jumala, eikä vaan joku luotu olento. Okay. Ikään kuin se korkein. Okei. Okay. Joo. Okei, okay, mielenkiintoista. Joo. Okei, mulla on vielä muutama kysymys, mä haluan käydä tämän artikkelin läpi ja käydä, että mitäs tuossa nyt oli. Sitten tuossa on käynnissä on katolisen kirkkoalaisen järjestön Opus Dein pappisvihkiys. Juuri näillä hetkellä Juurikkalasta on tulossa järjestön ensimmäinen suomalainen pappi. Vihkisseremonia Sant Eugenion Basilikassa Roomassa on seuraamassa myös aivan erityinen henkilö. Hän on Juurikkalan hyvä ystävä, entinen esimies, Suomen nykyinen ulkoministeri Timo Soini. Soini itsekin on katolinen, mutta miksi hän sattui Rooman virkamatkalle juuri nyt, palata asiaan myöhemmin. Otan mä stoppaan tähän, kun mennään tuohon Timo muihin. Mm-hmm. Mä haluan kysyä yhden jutun, tuli vaan nyt mieleen. Ja. Mä oon kattonut, mä kiinnostaa paljon manaamiset. Mä olin nyt tässä niin hyvä tilaisuus. Ihan alussa puhuit silloin näistä. Ja mä oon kattonut yhden dokumentin, missä oli Father Amato, muista mikä se nimi, ehkä sä tiedät sen, mutta se menehtyi vähän sen aikaa. Semmoinen italialainen. Joo, Father Amato, mutta se oli tosi arvostettu manaaja. Gabriele Amart. Se oli 92-vuotias tai niin jotain. Niin, mä oon lukenut sen kirjan. No niin, se tiedät, voi jes. Kyllä. Okei, Netflix julkaisi dokkarin siitä. Joo, ensimmäistä kertaa video kuvattiin manaus. Oho. Joo, ja siinä näkyy, niin kun se naisen ääni muuttuu ja kaikkea. Jengi ei usko sitä todeksi sitä dokumenttia, vaikka siinä on oikeat henkilöt kyseessä siinä dokkarissa. Se näyttää, mä voin kuvitella. Mutta anyway, mä oon aina kiinnostanut se, että miksi kaikki viralliset manaajat tulee katolilaisesta kirkosta. Onko mistä se johtuu, että siellä koulutetaan kaikki manaajat? Niin totta kai muslimeilla on omat manaajat ja muita tällaiset, mutta niin ne suurimmat osat niin tulee sieltä katolisen puoleen. Mä en osaa ihan sanoa, että mistä se johtuu, että ehkä, koska meillä on se tavallaan hyvin vanha traditio siinä. Ja katolinen käsitys manauksesta on se, että Kristus itse on se, joka niin kuin ajaa pois pahoja henkiä. Et evankeliumissa on sitä jatkuvasti. Jeesus sanoi, että niin kuin se käskee tavallaan jotain pahaa henkeä poistumaan. Esimerkiksi, niin. Ja siinä on hyvin vahva se niin kuin realismisen suhteen, että on olemassa tämmöisiä pahoja henkeä, demoneja. Ja sitten on se idea, että Jeesus antaa sen vallan apostoleille. Se sanoo niille, että menkää julistamaan evankeliumia, kun se lähettää niitä kaksittain ja sanoo, että se antaa niille vallan niin kuin ajaa pois pahoja henkiä ja parantaa sairaita. Ja sitten siinä on se idea, että kirkossa piispoilla, jotka on niin kuin apostolien seuraajia, niillä on niin kuin se valta jollain tavalla. Niillä se ei ole yhtä vahva kuin Jeesuksella, koska Jeesus itse on se Jumalan poika. Mutta niillä on jonkunlainen valta kuitenkin rukoilla ja käskeä pois pahoja henkeä, eli manata. Piispat yleensä sitten delegoi sen jollekin papille, joillekin papeille, jotka on vähän varttuneita ja kokeneita ja nöyriä ja niin edespäin. Siinä on tiettyjä ehtoja, mitä pitää olla. Kun mä ymmärtän, että ne sanat, ne rukoukset on tärkeässä osassa siinä, että se toimii. Se manaus. Jengi menee kouluttautumaan kyllä. sinne. Ja sitten esimerkiksi amerikkalaiset, ihan tavalliset papit, ne menee kouluttautumaan sinne ja sitten tulee tänne. Ja niistä on kuulemma huutava pula manaajista. No koska aika moni ei halua sitä tehtävää myöskään. Okay, porukka pelkää. Pelkää, joo. Vaikka se Gabriele Amort, se aina sanoi, että ihan turha pelätä sellaista, että, niin kuin, että jos me vietetään sakramentti, meikin annetaan synninpäästö rippituolissa, niin se on paljon isompi asia kuin se, että sä ajat pois jonkun niin kuin pahan hengen. Se, että sä annat syntejä anteeksi, niin se on vielä isompi asia. Se sanoi näin. Joo. Ja mä kuullut kanssa, että nämä pahat henget on aika tyhmiä loppujen lopuksi. Että nämä on niin kuin siis, tämä kuulostaa typerältä. No on niin, ne tekee hyökkäyksen sun luo ensin. Mutta ne on kuulemma tyhmiä. Ne saattaa, niin kuin, mä oon kuullut kaikenlaisia, mutta minkä mä oon saanut loppukäsityksellä on se, että ne ei mitään niin kuin kovin fiksua ainakaan nämä, jotka niin tämmöisiä pahoja henki menee tavallisten ihmisten kimppuun, niin ne ei ole kovin niin kuin fiksuja.
Ja sitten se, mitä niin monet tämmöiset manajat niin muistuttaa, on se, että tämmöiset demonit ei voi hyökätä ihmistä kohtaan tai saada jotenkin niin kuin ihmistä valtaansa ilman, että Jumala jotenkin sallii sen. Ja yleensä se ihminen itse jollain tavalla kun pyytää tai päästää niitä. Ja, mutta Jumala voi sallia tätä, niin kuin jotain muitakin asioita, joita me pidetään pahoina ja epämiellyttävinä, sen takia, että sen kautta ihminen voi sitten kääntyä ja niin kuin saada paremman elämän. Että tavallaan, että aika monet ihmiset, jotka sitten on kokenut tämmöistä niin kuin riivaamista, niin sitten sitä kautta on itse löytänyt Jumalan, vaikka ne ei aiemmin esimerkiksi uskonut Jumalaan. Mielenkiintoinen perspektiivi. Okei, no mikäs tää, siis tässä oli hirveästi nyt uutisia tässä. Kun... Paavi on yksi niistä demoneista. On hirveä dissaus päällä koko ajan. Ja mutta kun siis tääkin, kun ihmisillä ei niin paljon tietoa kuin se, mitä sitten yleisesti tuolla kadulla liikkuu, niin se on hyvä nyt, että voidaan sitten käsitellä. Mutta Timo Soinista oli joskus aikoinaan hirveä isot uutiset tästä, näin, kun se liittyy tähän Opus Deihin. Ja ihmiset vähän niin kuin ihmetteli sitä. Timo Soini ei ole liittynyt Opus Deihin. Eikö, sori, siis ei Opus Deihin, vaan se avustaja. Mutta, niin, siis minä. niin, sinä, joo. joo. Niin, että siinä oli se yhteys, anteeksi. Niin, ihan, joo, aivan. Joo, niin se oli se yhteys siihen, niin sitä, ne ihmiset kyllä, sitä kyllä. kiinnostaa. Niin, se nyt oli vähän semmoista mediapeliä myös, että... Mä tietenkin se oli. Silloin Soini oli... Silloin oli just se jytky, ja että siitä tuli iso puolue, niin sitten netti jotain, mistä voisi tarttua. Niin sitten, ahaa, silloin joku tämmöinen avustaja, joka on Opus Dei, niin tehdään niin kuin isoja otsikkoja. Se oli vähän koomista. Huhhuh, taiko lisää ääniä? Ja... Siinä se on. Ja tässä on nyt kuva pappimisvihkimisestä Roomassa. Joo, toi oli siitä mun ensimmäisestä messusta silloin vihkimyksen jälkeen. Se oli tosi kaunis. Mikä tää, onko tää joku kultainen? Se no joku semmoinen kullattu, mutta se on semmoinen niin kuin lehterikö se on suomeksi, josta siis luetaan jotain tekstiä siinä. No niin, me ei tarvitaan tollaikaan. Se on Roomasta sieltä. No, tässä nyt on Opus Deista info. Opus Deis on katolikkirkon alainen prelatuuri, eli itsehallinnollinen organisaatio. Sitä pidetään yhtenä vanhoillisimmista katolisen kirkon alaisista järjestöistä. Opus Dei ajautui julkisuuden valokeilla 2000-luvun alussa kirjailija Dan Brownin menestysromanin myötä. Brownin Da Vinci-koodi esitti Opus Dein salamyhkäisenä kulissien takaista poliittista valtaa käyttävänä maailmanlaajuisena salaliittona. Sekä tutkijat että Opus Dei järjestö itsekin ovat laajalti kumonneet kirjan väitteet. Silti on totta, että järjestöä leimaa tietynlainen salamyhkäisyyden ilmapiiri. Opus Dei ei ole esimerkiksi kääntänyt toimintaansa koskevia latinankielisiä sääntöjä muille kielille, mikä on tehnyt niistä vaikeasti ymmärtävää. Oskar Juurikkala Opus Dei veti kuitenkin puolensa, vaikka hänellä olisi ollut monta muutakin mahdollisuutta elämässään. Mm-hmm. No, mitä väärinkäsityksiä Da Vinci-koodissa sitten oli Opus Dein suhteen? No siinä on aika paljonkin, mutta se on vähän hassu juttu, että se kirja niin kuin aluksi vähän niin kuin antaa sen vaikutelman, että tämä perustuu jotenkin todellisuuteen. Mutta sitten esimerkiksi se päähahmo on munkki, joka on Opus Dein jäsen. Sitten se on vähän koominen tilanne, koska Opus Dei voi olla monenlaisia jäseniä, mutta meillä ei ollenkaan munkkeja. Se on silleen, että niin kuin, unohditko sä vai niin kuin, onko tämä joku tavallaan läppä? Mutta ehkä se oli vain läppä. Mutta sitten toinen, yksi kohtaus, mikä mulla aina jää mieleen, on se, kun se ruoskii itseensä. Mulla tulee mieleen myös muslimitkin on tämä, että ne ruoskii itseensä tiettynä päivinä. Niin. Monissa uskonnoissa on tietysti se tämmöinen niin kuin askeesi idea, että jonkunlainen itsekieltämys ja jopa semmoinen niin kuin ruumiin kurittaminen voi olla jotenkin hengellisesti hyväksi. Et Opus Deissa kyllä korostetaan tämmöistä askeettisuutta, että mä esimerkiksi, se ei mikään pakollinen, mutta mä esimerkiksi käyn yleensä kylmässä suihkussa aamulla. Ja silleen, no jotkut voi tehdä sitä terveyssyistäkin, mutta se on vähän tämmöinen niin kuin itsekieltämys tai niin sanottu mortifikaatio. Itsensä kuolettaminen sillä tavalla, koska mä en todellakaan tykkää kylmästä suihkusta. Kuulostaa munkkien jutulta. Mä en tykkään kylmä suihkussa kasvattaa sitä tahdonvoimaa. Aivan. Ja sitten se, että ei niinku totuisi aina siihen hyvään. Ja se on muuten kylmä suihku, täytyy sanoa, semmoinen hauska juttu siinä, että siihen ei varsinaisesti koskaan totu. Että niinku, et se olisi jotenkin kiva käydä kylmä suihkussa. Mä en ainakaan tottunut. Mutta siihen tavallaan se kasvaa semmoinen tahdonvoima, että sitä pystyy tekemään niin, ihan helpommin. Niinku, joo, joo, kyllä. Joo.
Mut sekin, no. kun sä on ohjelmoitu kanssa, että hei, kylmä suihku ei tunnu hyvältä, ja ennen kuin sä laitat päälle, niin sä oot jo valmiin, mutta sä pitää vaan muuttaa se perspektiivi siihen. Ja, niin sit se, jotkut sanoo, että kun tulee joku tietynlainen kipu, ja sä vaan keskityt pelkästään siihen kipuun, niin se jopa katoaa pois. Niin. Mutta ihmisillä on erilaisia kikkoja sitten tämmöiseen asioihin. Kyllä, kyllä. Mutta on aina mielenkiintoista kokeilla kaikki juttuja. Mutta mä en itse tykkää, en ole samaa mieltä just siitä, että pitäisi olla aina siinä mukavuusalueella ja aina sitä ruokaa, mikä maistuu parhaalle ja kuuma suihku tuntuu parhaalle. Minusta on tosi tärkeä aihe tänä päivänä siinä mielessä, että me eletään sellaista aikaa, joka on tosi mukava monella tavalla. Siis meillä on kaikenlaisia mukavuuksia ja sitten meistä tulee helposti silleen niin kuin huonolla tavalla pehmeitä. Ja se helposti johtaa siihen, että me ei oikein osata sitten haastaa itsemme, kun meidän pitäisi haastaa. Tavallaan se niin kuin tahdonvoiman puute ja silleen, että mä olen just niin kuin nuorisotyössä paljon, niin huomaan joskus nuorten kanssa silleen, että niillä on vähemmän vapautta, koska ne on silleen, että tää on vaikea, mä niin kuin mut sitten ne ei pysty toteuttamaan itteensä. Meidän täytyy niin kuin haastaa itsemme ja toisimme niin kuin ylittämään niin, rajoja. Siis nuorten kanssa tekemisissä, niin just siellä mä monesti sanonut, että jos sä katsot, niin kuin miten luonto toimii kaikki, niin vahvuuttahan kuunnetaan kaikista. Ne vahvathan niin kuin selviytyy ja ne lisääntyy ja niin kuin tuntuu, että luonto arvostaa niin kuin vahvuutta eniten. Ja se on niin kuin katoava luonnonvara ihmisissä varsinkin. Sanotaan, että hyvät ajat tekee vahvoista heikkoja ja sitten niin huonot ajat taas tekee ihmisistä vahvoja. Niin nyt tuntuu, että me ollaan siinä pisteessä, että niin kuin loukkaannuttaa ihan joka asiasta ja ei olla koko ajan mukavuusalueen sisäpuolella, ei mennä niin kuin, että se vahvuus on katoava luonnonvara ja se on mun mielestä vähän vaarallista jopa. Mutta toisaalta meidän täytyy yhdistää sitä, että meillä on semmoista vahvuutta, mutta sitten meillä on myös esimerkiksi lempeyttä. Niin kuin, ja luonnossa on sitäkin jollain tavalla, ehkä niin paljon, mutta se on semmoinen, mikä tekee meistä inhimillisempiä. Sitten. Niin tuntuu, että Suomessa on sellainen jotkut sotatraumat vielä, että ihmiset ei halua tavallaan niin antautua, kun se on heikkoutta ja tällaista. Niin että se oli ainakin mulle tosi vaikea, kun mä rupesin käymään terapiassa. Niin justiin. Että kun oli niin ego oli joku sellainen niin iso, että se on niin kuin, tosi haitallista, mutta siihen jotenkin kasvaa täällä yhteiskunnassa niin, myös. Että niin, kyllä. Just se, miten sä hyvin tuossa alussa sanoit sen, että kun noi uskonnolliset tyypit, ne on vaan tyhmiä ja tälleen. Niin kuin, mä en ymmärrä, mitä itsekin on luullut, tiedätkö, vaikka kun 25, mä tiedän jo kaikesta kaiken, niin, ja muut on vaan tyhmiä. Mutta se on yleensä aika hyvä. Niin kun ne on ansa. Se yleensä just toisinpäin, niin kuin Sokrates sanoi sen aikoinaan, että silloin ihminen on vasta, että jos ihminen on oikeasti viisas, niin se kokee, että no mä en oikeastaan tiedä kauheasti, niin kuin mistä mitään. Se jotenkin tajuaa sen oman tietonsa rajat. Joo, ja sit mä avasin tämän kirjan tos ennen lähetystä vaan. Ja tässä tuli nyt mikä kirja sulla katsoi. Eli mulla on tässä tää Scripta Katolika. Ja täällä on niinku jesuiitot teatterimiehinä. Ja nyt meillä on täällä ollut se yksi salaliittoäijäkin oli mukaan oli joku mafioosa jesuiitta. Ja joku mikä se oli, se Tesla-mies. Tesla-äijä ja siis se kertoo hurjia tarinoita ja sen mä tiedän, että mitä mä oon nyt historiaa tutkinut, kun me ollaan kaivettu, että esimerkiksi dominikaanit jotenkin täällä toimi silloin, kun ne käänsi Suomen kristityksi, mutta siis onko vielä tänä päivänä tollaisia, että jesuiitot menee tuolla ja jotain tällaista. Joo, hyvä. Tiedätkö, toi on tosi kiinnostava toi jesuiittakysymys. Silloin kun mä olin joku, tosiaan silloin kun lukion lopulla kiinnostuin sitten uskonnosta, sen ateismikauden jälkeen, ja erityisesti kiinnostuin katolisesta kirkosta, joidenkin kirjojen ja leffojen kautta, niin mä ensin mietin, että musta pitäisi tulla joku jesuiitta. Että mä oon niin kiehtoi sellainen, kun siinä oli semmoista salamyhkästä ja vähän semmoista, ja sitten oli kaikki tämmöisiä jotain niin superfilosofeita tai semmoisia oppineita, mä ajattelin, että mä haluan olla tollainen. Mutta sitten Suomessa ei ollut jesuitto, joten mä en ole saanut koskaan tilaisuutta kauheasti tutustua. Mutta ehkä ne ovat hyvin piiloutuneet. Tällainen niinku salamyhkäisyys ja se, että ne on niinku tämmöisiä jotenkin kulissien takana, se liittyy siihen, että jesuitat järjestönä syntyy 1500-luvulla. Just samaan aikaan, kun tapahtuu protestanttien reformaatio, eli Luther ja Calvin ja niin edespäin. Ja sit sen seurauksena esimerkiksi Pohjoismaat, niin kuin Ruotsi ja Suomi mukaan luettana, niin tulee luterilaiseksi. Sitten täällä kielletään katolinen uskonto. Samoin Englannissa tulee se anglikaaninen kirkko ja kielletään katolinen uskonto. Niin jesuitat tuli silloin vähän niin kuin semmoisia niin
koki olevan semmoisia paavin sotureita, että okei, me niin kuin mennään sinne, me kuollaan marttyyri, me mennään niin kuin salaa. Mä suosittelen yhtä kirjaa, se on englantilainen kirja, jos tykkää lukea. The Autobiography of a Hunted Priest, eli niin kuin metsästetyn papin tai jahdatun papin oma elämäkerta. Se on tosi kiinnostava, tosi tarina, jonka kirjoitti semmoinen John Gerard Englannissa. Se oli siis semmoinen, joka kääntyi katoliseksi, sitten sit tuli jesuiitta ja sitten se lähetettiin takaisin Englantiin kuningatar Elisabetin aikaan, jolloin katolisena pappina toiminen oli, niin kuin, että se on kuoleman tuomio. Mutta sitten se itse asiassa jonkun petturin takia, se ensin oli kaikissa niin kuin tämmöisissä siellä maaseudulla niin kuin, just silleen niin salamyksi toimi pappina, ja siellä oli paljon katolaisia, jotka niin kuin halusivat, että olisi joku pappi, mutta se oli kiellettyä. Sitten joku petturi tai tämmöinen niin kuin vakoojatyyppi niin kuin oli siellä, teeskenteli katolaista, ja sitten se paljasti sen. Sitten pantiin London Toweriin, niin kuin sitä kidutettiin siellä, se on kuvaa kaikkea sitä, miten sitä kidutettiin siellä, se on ihan semmoinen niin kuin elokuvakirja, koska sitten se luo semmoisen niin kuin salakirjoitusjärjestelmän, se onnistuu lahjomaan jonkun vartijan, joka tuo sille jotain juttuja, ja sitten se kirjoittaa jollain sitruunalla niin kuin semmoisia kirjeitä, salakirjoituskirjeitä, ja sitten se onnistuu pakenemaan sieltä London Towerista kaikki. Et se on ihan mahtava kirja, mutta se pointti on, että se oli niin kuin jesuiitta, joka oli silleen niin kuin salaa siellä, ja sitten Ruotsissa oli ihan samanlaisia. Mutta sen takia nämä protestantit, kun ne tiesi, nämä hemmetin jesuitat on tämmöisiä niinku fiksuja tyyppejä, jotka tulee tänne salaa ja muuta, niin ne rupesivat luomaan kaikkea propagandaa niitä vastaan. Että kaikki piirustuksia ja tarinoita, ihan sitä myötä, että Suomessa joku Sakarias Topelius siinä, mikä sen maamme kirjassa, siellä on jotain tarina tämmöisestä pahasta Hieronymus-nimisestä jesuitasta, joka kaappaa lapsia tai jotain, en tiedä mitä se tekee, niinku, mutta että se oli semmoinen niinku vastareaktio. Okay. Eikö ne ryöstänyt kaikki nämä kirkot täältä sun muuta silloin, kun tämä käännettiin? Joo. Mutta mitä silloin tapahtui, että noin pystyi tapahtuu? Että oliko toi niinku Rooma silloin heikko vai oliko mä en muista historiaa? Joo, no siis Rooma oli kyllä tosi heikko. Että se oli yksi tekijä, että paavi oli ollut monta vuosikymmentä niinku tosi heikossa jamassa, tai siis niinku moraalisesti. että niinku meillä katolisessa kirkossa tänä päivänä on kaikkia niinku pedofiliaskandaaleja, no ei se ole ensimmäinen kerta, kun kirkossa kaikkea ongelmaa. Niinku ongelmia on ollut usein. Niinku mutta miksi siellä kirkon sisällä ei ole sellaista kunnon rangaistusta kuin jollain muslimeilla, että se on siinä se sen miehen henki. Niin. Että se sitten pelottaisi niitä muita uskonoppineita. Niinku. Niinpä. Kun tuntuu, että aina kuulee, että joo, että tämä pappi vaan siirretti jonkin toiseen niinpä maahan jatkaa toimintaa. Mutta se on just se ongelma, että varsinkin 60-70-luvulla tuli sellainen kulttuuri, että korostettiin vain sellaista armeliaisuutta. Mutta sitten okei, se on hyvä korostaa sitä, mutta sitten katoo vähän se, mistä puhuttiin, että pitää olla vaatia sitä niinku kovaa puolta myös. Muuten katoo se tasapaino. Niin. Että ei voi olla oikeudenmukainen, jos aina vaan antaa kaikille anteeksi. Sitten sä annat anteeksi, niin kuin niilläkin on pahoja pahiksille, niin sitten ne saa vaan enemmän. Niin kuin tuntuu, että se on se meininki täällä nykyään. Jää, niin. Jää. Niin. Joo. Tasapaino ylläpitäminen on aina vaikeaa. Kyllä, näin on. Mutta tosiaan, niin sitten toinen juttu oli se, että Pohjoismaissa niin kuningas kuitenkin hallitsi ja kuningas sanoi, että nyt homma muuttuu. Se halusi ne omaisuudet, se halusi ne kirkon kullat ja muut, kato. Sitten porukka, niin kuin, jotkut vastusti, jotkut monet mukautui pikkuhiljaa se muuttuu. Niin kuin tuntuu, että nykyään kun katsoo protestanttimenoa täällä, että se on niin kaukana esimerkiksi mitä katolilaisuus on, vaikka ne oli. Niin kuin, että siellä on mennyt ihan niin kuin irvokkaaksi toi meininki. Ja Päivi Räsänen paljasti täydet, että siellä on vapaamuurareitakin papistossa ja kaikkea. Niin, varmaan onkin. koska katolisessa kirkossa on sen mä tiedän, että se on kielletty, niin tuntuu niin kuin, että on mennyt ihan ylös alasin koko niin ajan. Sitten on tämä ortodoksi kirkko ja sitten niin tuolla Venäjän puolella tuntuu, että se niiden kirkko on pysynyt aika vahvana, niin kuin, että ne ei ole niin kuin sluivaantunut. Pitääkö tämä paikkansa? No se on ehkä ihan oma lukunsa, mutta tietysti kyllä Neuvostoliitossa oli tosi vaikeaa ortodoksikirkolla. Kyllähän KGB, niin kuin, aika monet papit ja piispat oli KGB-miehiä. Okei, mä en tiennyt tuon. Joo. Okay. Sitten mä just luin yhtä kirjaa Suomessa, on semmoinen entinen suurlähettiläs. Mikä sen nimi oli? Sen kirjan nimi on Patriarkkoja ja oligarkkeja.
se kertoo tätä vähän niin kuin taustaa. Siis näitä soluttautuu jo joka puolella. Ei esuita, kuitenkin ihan vainoissa nyt. Meille lähetti joku yksi entinen vapaamuurisen passi, ja sitten hän väitti, että heidän vapaamuuraritemppeli on infiltroitunut jesuittoja. Ja näinhän väitti. Okay. Se lähetti meille kyllä tosi paljon niin kuin vakuuttavaa materiaalia, mutta en mä sitten tiedä. No, mä voisin kyllä hyvin kuvitella, että ne on infiltroitunut jesuittoja, koska jesuitissa tapahtui joku tosi iso muutos silloin 60-luvulla, että ne... Niiden tyyli muuttuu ihan täysin, mutta se on ihan oma lukunsa kyllä. Okay. Ne on vähän semmoisia pehmoja nykyään. Mutta mitä dominikaaneille kävi, kun sen mä tiedän, että ne oli mukaan kaikessa niinku Ranskan, eikö tuolla Espanjan sodissa ja täälläkin oli tekemässä kaikkea kepposia silloin, kun tätä maata käännettiin. Että niinku, et mitä ne nykyään duunaa? Niitä on aika paljon kyllä. Mutta on aika vähän silleen, ne ei ole koskaan ollut niin semmoisia niin kuin kiistanalaisia kuin jesuitat. Aha, okei. Okay. Suomessahan on dominikaaneja. Joo, niin, no 1200-luvusta kuulemma on ollut, niin. Joo. Ja ne palasi silloin 1900-luvulla alkupuolella. Okei. Okay. Joo. Jumala ei löydä kirkkoa, jos ei kulta loista. Mut mitä mieltä sä oot niistä? Kun... Siis se kulta, mistä puhuttiin, se oli näitä niinku liturgisia niinku maljoja ja sellaista. Mä haluan kysyä sitä, kun sä näytit täällä tällaisen salaliittojakson, niin sä näytit Vatikaanin, niin jos rakennuksesta tulee käärme tai jotain, okay, niin onko se joku niin symbolinen juttu vai mikä se on? Vatikaanissa on paljon kaikkea kyllä oikeasti loppujen niin symbolisia asioita ja juttuja. Ja mitä nyt joulun alla, viime joulun alla tuli jotain uusia patsaita, ne oli vähän outoja. Mitä sieltä tuli? Se pitää etsiä se myöhemmin. Siis se on ihan ihanaa. Siis se ei kuulu sinne mun mielestä. Ai niin, joo. Mutta eikö nykyinen paavi ole jesuitta? Joo. Onko se normaali? Eikö ne koettu kieltää myös jossain vaiheessa jesuitit? Joo, ne kiellettiin silloin 1700-luvulla joksikin aikaa. Se liittyy tämmöiseen niin kuin valtapolitiikkaan Ranskan joku kuningas. Ei Ranska, vaan Portugali. Mutta se oli joku jesuittojen... Ei kun siis vapaamuurarien tämmönen niin kuin juoni. Oho. Se on aika kiinnostava, no, mutta monimutkainen historia. Sitten mä kuulin jotain, että se paavi myrkytettiin tai jotain, ja sitten se on vaan salaliitto ja jotain tällaisia. Tämä nykyinen paavi. Ei kun siis silloin niin, kun se kuka kielsi. Niin kuin, niin. Okei. Sitä jotain tollastakin. Voisi olla. Niin haluat sä jatkaa tätä. Joo, mutta mun piti sanoa vielä mustasta paavista. Jotkut sanoo, että musta paavilla on enemmän valtaa kuin tällä korkeammalla paavilla. Eikö musta paavi ole jesuitta paavi? Niin, jesuittajohtaja. Jesuittajohtaja. En mä tiedä, onko se tänä päivänä mitenkään erityisen tärkeä. Okei, no niin sieltä tuli vasta. Okei, no niin, sitten. Juurikkalan ollessa parikymppinen näytti siltä, että edessä olisi menestyksekäs lakimiehen tai akateemikon ura. Tämä oli mielenkiintoista. Niin, se on niin lakimies. Mua kiinnostaa itsekin paljon lakiasiat, että okay, et omia oikeuksia voi loukata ja muuta, ja sitä voi käyttää hyödyksikin monella tavalla. Olen varovainen. Ja mä arvostan paljon lakimies. Juurikkala valmistui kauppatieteiden maisteriksi 24-vuotiaana ja oikeustiedeiden kandidaattiksi vuotta myöhemmin. Tykkäisi kyllä opiskella paljon. Työkokemusta kertoi akateemisen tutkijana, opettajana ja lainopillisena neuvonantajana. 31-vuotiaana hän väitteli kauppatieteet tohtoriksi. Teit sä mitään muuta kuin opiskelit nuorena? En, tähän asti. Sitä ennen oli politiikan vuoro. Sitä tässä olet sinä ja Timo Soini. Ja sitten katsotaan me alaspäin. Sitten tuossa vähän vielä enemmän. Tässä on laitettu tässä. Se on laittanut, että vaalien jälkeen Juurikkala ryhtyi puheenjohtaja Timo Soini ja koko puolen talouspoliittiseksi neuvonantajaksi. Tehtävänä niin oli muun muassa perussuomalaisten eduskuntaryhmän varjobudjetin valmistelu. Politiikkaan houkutteli ystävyys Soinin kanssa. Juurikkala itse sanoi, ettei hänellä ollut koskaan intoa poliitikon uralle sitten. Muistan jopa rukoilleeni, että koskaan joutuisi mukaan tuohon hulluuteen, ja hän naurattaa. Joo. Nyt mä ymmärrän kyllä hyvin. Sitten työ Soinin neuvonantajana kesti runsaan vuoden. Silti miesten välinen ystävyys säilyi. Miehiä yhdistää katolilaisuus, mutta Juurikkala kertoo pitäneensä Soinista nimenomaan ihmisenä. Ja tässä on, mikä tämä kuva? Voit kertoa meille. Toi on siellä seuraavana päivänä sen pappisvihkimyksen jälkeen, niin se Suomen Italian suurlähettiläs Janne Taalas, joka on tuossa keskellä tuossa kuvassa,
Niin, joo. Niin se järjesti semmoisen vastaanoton tälle ryhmälle. Et Suomesta tuli aika paljon ystäviä, sukulaisia ja muita, jotka sitten oli mukana siellä. Ja tota, se Janne Taalas, tosi mukava mies, niin hän sitten vaimoinen järjesti. Se oli ehkä hänen vaimon idea järjestää tämän, siellä residenssissä, eli sun lähettilään asunnossa. Ja tota, sit siinä on Timo Soini, siinä on vieressä, hänen vieressä toi piispa Teemu Sippo, joka oli silloin Helsingin piispa. Nyt hän on eläkkeellä. Ja sitten siinä on muita sukulaisia, ystäviä. Sellaisia. Mm. Joo, se oli oikein, oikein kiva tämmöinen suomalaisten kokoontuminen siellä. Nice. Sitten joo, täällä on laitettu, että tota, lähellä katolisen kirkon sydäntä Vatikaani ja Suomi saattaa vaikuttaa kaukaiselta Euroopan kolkalta. Onhan Opus Deilla maassa vain muutamia kymmeniä jäseniä. Pitäisi tämä vieläkin niin paikkansa? Kyllä, mehän ollaan hyvin pieni. Joo. Katolinen kirkko Suomessa ylipäänsä on parikymmentä tuhatta jäsentä ehkä, että meitä on Opus Deissa, mitähän meitä on 30-40 jotain sellaista. Mutta varmaan tunnette kaikki toisen. Käytännössä joo. Että, joo. Aika pitkälti mielenkiintoista, näin vähän, ei kyllä harvasti. Niin. Ja mutta Juurikkalalle Suomi on kaikkea muuta kuin kaukainen. Pappisvihkimyksen jälkeen Juurikkala oli vain muutaman kuukauden päässä muutosta Suomeen. Juurikkala ei mielellään puhu menneisyydestään perussuomalaisia poliitikossa, koska hän haluaa omien sanojen mukaan pysyä pappina erossa politiikasta. Tunteet perussuomalaisten suhteet käyvät Suomessa nyt niin kuumina, että mitä tahansa sanon tulkitaan se väärin suunnasta tai toisesta hän perussuomalaisen. Ehkä tiedä, että tämä media on kikkaillut. Ollaan huomattu se kyllä. Kyllä. ihan fiksusti sanottu tuossa. Ja sitten tässä oli tuossa Timo Soinistakin oli erikseen tuo laittu. Tuossa Soinin yksityinen osa matkastani oli minulle tärkeää. Timo Soini osallistui Juurikkalan pappisvihkimyksen huhtikuussa virkamatkansa yhteydessä. Matkalla hän neuvotteli muun muassa Italian silloisen ulkoministerin Paolo Gentilonin kanssa. Juurikkalan pappisvihkimyksen päivänä lauantaina huhtikuuta ei kulunut osaksi ulkoministerin virkamatka, vaan oli osa Soinin yksityistä ohjelmaa. Soinille ei ole päivän osalta maksettu ministerikulvia ulkomaanpäivärahoja tai majoituskorvauksia. Varmaan nykyinen hallitus olisi maksanut. Soini kertoi Ylelle, että yksityinen osa matkasta oli hänelle tärkeä, mutta sen yksityiskohtia hän ei halua avata julkisuudessa. Soini ei vastannut Ylen tarkemmin kysymyksiin siitä, oliko virkamatka Soinin tiedossa ja silloin, kun hän päätti osallistumisen pappisvihkimyksen, vai oliko pappisvihkimyksen ja työmatkan sama ajankohta sattumaa. Mitä mä en? Se on semmoista tietysti Ylen, niin kuin, ne haluaa vähän piikitellä Soinia. Niin. Sitten tässä on Juurikkala väittää, että suomalainen kulttuuri ei ole yhtä vastaanottavainen turvapaikanhakijoille kuin monet muut kulttuurit. Tuossa on laitettu sitten, tuossa laitetaan. Puhutaan sitten perussuomalaisten sijaan suomalaisista. Millä mielellä hän on seurannut Vatikaanista nyky-Suomen menoa? Mitä mieltä hän on suomalaisista puhuttavista asioista, kuten turvapaikanhakijoista? Tässäkin hän hakee nyt tota, sitä. Yksinkertaisesti voi sanoa, en voi auttaa, mutta myötätunnon ja lähimmäisrakkauden lisäksi vaakakupissa painaa huoli laajenevasta terrorismin uhasta ja yhteiskunnan pitkän tähtäimen rakenteista. En usko, että tilanteeseen on olemassa yhtä oikeaa ratkaisua Juurikkala muotoilla. Ainakaan avoimen maahanmuuttopolitiikan kannattaja, hän ei näytä olevan päinvastoin. Juurikkalan näkemyksen selitys. Hänen mielestään turvapaikanhakijat eivät voi noin vaan saapua Suomeen, koska syrjäisessä ja pienessä Suomessa on kehittynyt historian saatossa keskinäiseen luottamukseen nojaava kulttuuri ja kansanluonne. Siksi täällä kyräillään vierailijoita tulijoita enemmän kuin esimerkiksi Pohjois-Amerikassa ja Latinalaisessa Amerikassa, Juurikkala päättelee. Ymmärrän ihmisiä, jotka ovat huolissaan maahanmuuton vaikutuksista Suomen tulevaisuuteen. Tämä ei ole rasismia, vaikka se voikin vääristyessä johtaa rasismiin. Vastaavasti monikulttuurisen arvostaminen ei välttämättä osata isänmaallisuuden puutetta, hän sanoo. Siis toi makea kuva oota. Katoliseleksi juuri kovat kiinnostaa muun muassa ateismi ja buddhalaisuus. Joo, niin, tuossa sä olit kattanut. Joo, se jäi heti mieleen. Toi kuva muuten, toi on sieltä Opus Dein päämajasta Roomasta. Siellä on semmoinen kirkko, meidän tavallaan pääkirkko, niin se on hyvin kaunis. On semmoisia mosaikkeja. Joo, mosaikki, just siellä meidän Iranissakin, niissä on paljon mosaikkijuttuja, mosaikkilaseja ja mosaikki, niin kun aurinko heijastaa ja se tulee tietyllä lailla, se on ihan tosi älyttömän kauniin. Mosaikissa todella on jotain. Kyllä. Jotain pyhää. Henkisten asiat ja siellä Oskaria kiinnostivat rumpujen soittaa metallipäätin. Hän sonnustautui teininä bootseihin ja mustiin vaatteisiin, ainakin yhdessä paidassa luki fuck off. Joo, se oli mun legendaarinen. Se oli mun suosikkipaita. Mulla ei valitettavasti enää sitä jäljellä. Se on hyvä paita, kun media haluaa haastatella. Niin joo, siis mulla oli semmoinen yksi pappi kaveri vitsaili silloin, kun mä sitten tulin papiksi, että niin, että kun sä olit semmoinen hevi nuori, niin silloin sä pukeutui aina mustiin, että nyt sä oot niinku palannut juurille. Niin, totta muuten. Se on musta imee kaiken. Joo. Uskonnot alkoivat vetää puolensa. Tosta. Ostin Divarista kirjan, joka kertoi buddhalaisuun. Mikä tämä kirja mua kiinnostaa tietää? Olisiko sen nimi ollut ihan vaan buddhalaisuus tai jotain? Se oli suomeksi okay, joku. Okay.
käännetty. Joo, se alkoi kiehtoa minua, vaikka en siitä tainnut mitään ymmärtääkään hän kertoo. Uskonnot alkoivat tehdä puolensa yhä enemmän. Teinipoika alkoi esimerkiksi kantaa vaalean ruskean mokkataakkinsa povitaskussa pientä raamattua, koska hän halusi selvittää, mitä kristinuskossa oli oikein kyse. Juurikaan kertoi huomannensa pian, että kaverit suhtautuvat häneen oudosti. Uskonnosta kiinnostunut Oskari oli kummajainen. Pian Juurikkala alkoi itsekin tuomita uskovaisen. Oskarista tuli kova ateisti ja hän samaistui erityisesti evoluutiobiologi Richard Dawkinsin ajatuksiin. Me ateistit pidimme itseämme uskovaisia parempina, koska me uskomme tieteessä ja he puolestaan satuihin, hän muistelee. Myöhemmin 2000-luvun alussa Oskari toimi liberaalin vapaasana.net verkkolehden päätoimittajana. Hän ei peitellyt mielipiteitä, vaan tuli tunnetuksi ääriliberaalina keskustelijana monilla foorumeilla. Ja sitten hän tuli... Mikä tässä on aina, että kaikki on silloin kunnon, että ihan pelkkää huijausta ja sitten yhtäkkiä pling ja sitten... Niin. Sattuko täyskäännös. Vaikka toi on ehkä vähän liioittelee sitä yhtäkkisyyttä, että okay. Et mulla ei ole ollut varsinaisesti semmoista niinku uskoontulokokemusta, mitä joillain on. Että se oli enemmän semmoinen pikkuhiljaa, mä tutustuin ja kiinnostuin enemmän. Sitten se lähti konkretisoitumaan sitä kautta, että mä silloin jossain vaiheessa mietin, että pitäisikö mun tulla joskus jesuitaksi. Mutta silloin mä en ollut kastettu ja mä en tuntenut ketään katolaisiin. Ja... Enkä juuri ketään siis uskovaa muutakaan. Se on tosi ihan vieras maailma. Niin kuin sähän sopisit, koska niillähän pitää olla aina tosi korkea tutkinto niille jesuitoille. Sen mä oon ymmärtänyt, että jokaisella siellä veljeskunnassa on vähän niin kuin oma. Joku on tutkinut tätä alaa, joku tätä alaa, niin sitten niitä ei tarvitse niinku ulkoapäin ikinä kysyä keltään ekspertiltä tai korruptoituneet virkamieheltä jotain. Jos te tarvitte somemestari, niin täällä yksi te varmastihan tarvitte. täällä ottakaa. Sitten siinä kävi, että mä luin netistä jotain opusteista, joka silloin, se oli ennen Da Vinci-koodit, se oli ihan täysin tuntematon juttu. Ja sitten mä vaan kiinnostin, että mikä opus, että niinku, kuulostaa ihan niinku kiinnostavalta, yksi joku kirja vai? Mikä opus, niin jää. Ja sitten mä menin tapaamaan ja se oli semmoinen, niinku, että se voitti mut heti, niinku, ne ihmiset ennen kaikkea. Mutta olitko ihan avoimin mieli, sä et yhtään miettinyt, hei, mikä tämä on, missä on näin vähän jäseniä ja todella mystinen, me ei löydy hirveästi tietoa mistä. No netistä löytyi niin... kyllä tietoa niin kuin englanniksi, mutta se meni silleen, että mä niin kuin vaan lähetin sähköpostia tätä kysyä, että onko teillä jotain niin kuin Suomessa, että mikä tämä juttu on. Sitten ne sanoi, että no joskus käymään, niin voit tutustua. Sitten mä tulin sieltä Vantaan perukoilta tosiaan ylpeänä vantaalaisena Helsingin keskustaan. Mä huvittaa nyt, kun oli se Kalevaava Vantaa-biisi, niin sen takia musta on tullut sellainen niin kuin Vantaan puolustaja, että Vantaa oikeasti ihan loistava paikka. Eikö niin joo? Okay. Joo, varsinkin länsi-vessaan. Niin, mutta se oli Fredrikin kadulla semmoinen, niin kuin, mä ajattelin, että siellä on varmaan joku toimisto tai semmoinen. Mutta okei, mä menen sisään, niin portaikko, ei täällä ole mikään toimisto, niin kuin tää on joku asunto. Menen sisään, asunto, vau. Wow. Et se on niinku koti, ei ihan semmoinen tavallinen niinku, koti, olohuone, sitten se on semmoinen kappeli. Ja mä sanoin, wow, tosi kaunis, niinku, ei mikään tuommoinen niinku mosaikit, mutta semmoinen niinku kaunis taulu siinä ja sillä. Ja ne ihmiset tosi ystävällisiä, iloisia. Jopa silleen, että... Mun pitää kysyä sen verran, että tunsit sä, niinku, että kerrankin niinku jollekin, kelle sä voit vaan puhua silleen, niinku, että ketkä ei pidä sua outona? No joo, siis siinä mielessä varsinkin, että... Mä juttelin semmoisen Aleksin kanssa, joka oli Ranskasta kotoisin. Se ei ole nyt enää Suomessa, mutta se kysyi, niin kuin, että okei, kuka sä oot, mistä sä oot tullut, ja silleen mentiin sinne olohuoneeseen istumaan kahdestaan, ja sanoi, että no kerro vähän sun taustaa, ja sitten kyseli kaikkea. Me juteltiin varmaan joku tunti, mä olin ihan sillä, että vau, niin kuin joku oikeasti kiinnostunut niin kuin kaikista tästä. Ja sitten siinä kävi niin, että okei, se sanoi, että no hei, jos sä oot kiinnostunut katolisesta kirkosta, niin vähän vaikka niin kuin, voidaan tavata usein, me voin kertoa sulle lisää, niin kuin, käydä läpi tavalla, että mitä katolinen usko on. Ja mä olin silloin taloustieteen opiskelija, mä olin silleen, että okei, niin kuin, kertoo mulle, pitää niin kuin, mulle esitelmiä niin kuin, ilmaiseksi, wow. Niin kuin, mä olin silleen, että no kaikestaan pitäisi maksaa jotain, niin. Mä olin silleen vähän yllättynyt. Mutta totta kai jälkeenpäin... Mä taas ymmärrän hyvin se, että on ihmisiä, jotka niin oikeasti välittää tällaisista asioista ja mielellään antaa ilmaiseksi jotain, että sä et vaan niin halua kaikesta rahaa. Että se teki mun kanssa vaikutuksen. Ja sitten mä rupesin tosiaan käymään ihan pari kertaa viikossa silleen,
Että se vaan selitti mulle ihan perusasioita liittyen, että no mitä kristinuskossa uskotaan, mitä on kolminaisuus, kuka oli Jeesus Kristus ja niin edespäin. Mä olin aina sillä, wow, niin kuin kukaan ei kertonut mulle mitään näistä jutuista, että nämä on tosi kiinnostavia. Joo. Mutta mitä mieltä, kun katolinen kirkko tuntuu, että se aina menee niinku tieteen mukana, ja mitä nyt kun Amerikassa on alkanut hirveä tollai henkinen herääminen, ne on psykedeeleillä, että niinku, miten katolinen kirkko suhtautuu niinku tollaisiin, niinku, nyt on levinnyt hirveästi Amerikassa DMT, mikä tappaa tavallaan ego ja aiheuttaa sulle se, että sä poistut tästä ruumiista niinku sun johonkin. Sä poistut, niin kuin, en mä osaa se, mä oon kerran koittanut, mutta niin kuin, poistut vaan niin kuin tavallaan johonkin ajattomaan paikkaan, missä on muita kaikkea, jotain henkiä ja kaikkea. Että se on niin kuin, että se on niin kuin, niin onko tuot kirkko tutkinut tota ollenkaan, tai mikä se suhtautuminen, onko se niin kuin kaikki niin kuin tavallaan. Mä en itse asiassa tiedä, mä en tuosta mitään lukenut. Okei, okay. Joo, kun olisi kiinnostava kuulla, kun mä aina tiedän, että kirkko on tosi. Niin. Cutting edge pitää olla, että pysyy perässä. Niin olisi kiva tietää niitä virallisia lausuntoja, kun tuolla niin kuin nyt tällä aikakaudella nyt uskonnoissakin on kyteistä niin kuin sisällä niin kuin erimielisyyksiä, kun jotkut katsoivat, että nämä avaa portit Luciferille. Joo, tavallisten kirkkoihmisten kanssa, kun puhuu vaikka psykedeileistä, no, että sinä voisi sitä koittaa, että saatana tulee sun ruumiiseen. Kato, niin miten demonisia mekin ollaan. Tarvitaan manaa. Joo, varmasti osaat pari rukousta. Kyllä saat pahat henget. Voit testaa, että onko meidän sisällä jotain. Ei ole, ei mitään hätää. Jos oli mulle vaan sellainen, että sen jälkeen mä niinku uskoin niinku näin. Kun mä näin fyysisesti tavallaan, mä olin, että mitä, mä olin täysin ateistista. Vaikka mut on kastettu katolisesti, mä olin vaan, että mitä hittoa, itkin vaan. Niinku, ja tosi kiinnostavaa. Voimakas kokemus. Ei ole mitään tollasta tullut ikinä. Sitten mä olin vaan, ei hitto, että mä oon ollut ihan idiootti, että onhan täällä nytkin mulla tulee niin kyyneleet silmiin, kun sä ajattelet sitä niin kuin, se linkki on tosi vahva, että siksi mä niin kuin ihmettelen, että miksi tästä ei ole kirkko niin kuin tutkinut tai tosi tälleen. Kiinnostavaa. Mulla on yksi ystävä, joka kertoi jotain tämmöistä hiljattain. Joo. Se on varmaan sitten sama. Joo, se on lähtenyt nyt tosi aggressiivisesti liikkeelle. Et silloinhan se 70-luvulla vai milloin se lähti ekan kerran, mutta sitten kun oli Vietnamin sota, niin kiellettiin nää. Don Junnu hoitaa valtuustossa DMT ja testot R-kis. Jatketaanko tätä, mikä me jäätiin tähän? Joo. Katsotaan sitten, jos täällä oli vielä. Jos pystyy drollaan. Tämä oli vielä yllättävän paljon. Tämä on kattavasti kirjoitettu. Juurikkala kertoi löytäneensä Opus Deen internetin kautta asuessa opiskeluvuosina Helsingissä. Hän kertoi olensa siihen aikaan vähäsanainen, mutta jo heti ensimmäisessä Opus Dei-tapaamisessa tuppisuinen suomalainen tunsi itsensä tervetulleeksi. Juurikkala muistelee. Se on just se, mitä mä niin, kuvasin. Niin, sanoit. Minun teki vaikutuksen Opus Deen jäsenten tapa kokoontua olohuoneeseen päivällisten jälkeen juttelemaan kuluneen päivän seikkailusta. Välillä kaivoimme kitarat esiin ja aloimme soittaa musiikkia. Oskari kertoi ja täsmentää, ettei tapaamisessa virsiä veisattu, vaan ihan tavallisia kappaleita. Ja tämä on hyvä, niin kuin, että, koska jengi luulee, että, joo, että me teette siellä teette jotain rituaaleja. Ja niin, soittaa kitaraa siellä. Joo. Me laulettiin jotain. Ellei sitten ole kertonut meille jotain, mitä että me näin. Mutta, niin. Me laulettiin sitten. Meillä oli sellainen suosikki se It's My Life, se Bon Jovin. Joo, mä itse sanoin, että kun nämä kaikki maskipakotuslait, mä sanoin, että mitä se on It's My Life, missä se on, tiedät, se on My Life. Joo, mutta löysin uuden ihmeellisen ja kauniin maailman, Juurikkala sanoo. Juurikkala mukaan katolisuudessa näkyy kristinuskon alkuperäinen muoto, joka kiehtoi häntä. Hän sanoo valinneensa katolisuuden omasta tahdostaan myös siksi, että häntä ei lapsena kasvatettu luterilaisuuteen, vaan hän sai valita uskontonsa itse myöhemmin. Juuri Opus Dein valinta on Juurikkalan mukaan puolestaan Jumalan tahto. No niin, sä oot messistä. No vaatimaton. toi on niinku. Okei, okay, mä haluan, tämän varmaan niinku moni ihmettelee. Niinku, mikä se syy siellä katolilaisilla on, niin kuin, onko se, että Jumala näkee kulla paremmin vai miksi aina kullattu? Onko se materiaali, onko se symbolinen arvo siinä kullassa? Miksi nämä ylelliset koristelut on? Joo, tämä on hyvä kysymys, koska jotkut voi kokea sen vähän jopa skandaalina silleen, että eikö pitäisi olla niin kuin köyhä silleen. No itse asiassa se on vähän sekä että siinä mielessä, että meillä on myös niin kuin vaatimattomia paikkoja, vaatimattomia kappeleita ja silleen. Esimerkiksi se, missä mä asun. Niin se on hyvin vaatimaton. Kaunis, mutta siis asutko sä tälläkin hetkellä kappelissa? En vaan, mutta siis meidän talossa on kappeli. Aa,
Mutta siis asutko siellä Opus Dein siellä? Joo, meillä on semmoinen asuntola. Joo. Oikeesti? Joo. Se on ihan mahtava. No, onko se vähän niin kuin se mun serkku, kun se on aina siellä temppelillä? Niin. Se on vähän samaa tuntuu. Että on... Joo, mutta siis tämä on semmoinen opiskelijakoti, että okay. Se on avoin ihan kaikenlaisille. Ei tarvitse olla katolilainen eikä mitään. Ja meillä on yleensä jotain muitakin. Saa olla ihan uskonnotonkin. Ei meillä ole tosi kauhean montaa paikkaa, mutta et kuitenkin. Täytyy vaan niin kuin sitoutua siihen, että sä oot hyvä tyyppi ja kohtelet muita hyvin ja et niin kuin hölmöile. Mutta miten sä elät selibaatissa? Mä elän selibaatissa. Onko se loppuelämä no, vai niin, vaiheva? No gang, let's go. Onko se ollut vaikeaa olla selibaatissa tai muuta ja mitä hyötyä niin varsinkin, kun sä oot niin kuin kokenut varmaan sitä ennen kuin sä käännyit, niin miltä tuntuu? No mulla ei ollut kauheasti sellaisia kokemuksia muuta kuin sitten vaan niin kuin itsekseen niin sanotusti. Tai kuin teininä. Mutta että oikeastaan isoin haaste oli just silloin, että oli kaikki tämä nettipornen niin siitä irtipääseminen. Mutta se oli itse asiassa yksi semmoinen ensimmäisiä tosi hyviä kokemuksia silleen, että kun en mä ollut koskaan ajatellut, että siinä on jotain vikaa. Ja sitten silloin mä rupesin miettimään, että hei, niin tämä ei ole ehkä niin kuin jees juttu. Ja se oli aika vaikeaa, koska siitä voi tulla semmoinen kuin riippuvaisuus tavallaan. Mutta se oli tosi jotenkin semmoinen vapauttava kokemus. Eli mä koin sen hyvin vahvasti silloin, kun onnistui pääsemään irti niistä jutuista, että ikään kuin sisäisesti tuli vapaaksi ihan uudella tavalla. Mm. Ja alkoi kokea, siis tämä on tosi tämmöistä niin kuin jotenkin hassu sanoa näin, mutta alkoi niin näkee paljon enemmän kauneutta. Mm. Ihan oikeasti sille, että on niin kuin avoin pystyy niin kuin aistimaan kauniita asioita. Se avautuu jotain uusia juttuja tuossa itsestään. Tämä puhuu sen puolesta just täällä, että ei vempaa ollenkaan. Niin justiin, loistavaa. Siis avautuu ihan uusi. Sä oot paljon halus kommunikoida kaikkien kanssa, kyllä, sä oot paljon keskittyneempiä. Siinä on ihan hulluja asioita, mitä sä niinku tekee. Ja sitten se tapo, Krishna Temppelin se presidentti, niin se sanoi, että saa vaan aivossakin jotain uusia. Okay. Ominaisuuksia. Sehän oli myös tosi oppinut äijä, eikö se ollut sekin? Joo, oli todella korkeaa. Se presidentti, okay, joo, se oli mukava mies kanssa. Ja toki niin kuin selibaatti on haastava, mutta mahdollinen ja Jumalan armon avulla ja niin kuin, jossain muissakin uskonnoissa sitä on kyllä. Että. Mutta miten katolinen kirkko antaa anteeksi, niin voiko välillä lipsua ja sitten mennä koppii vähän ja sanoo, että anteeksi. Totta kai, joo. No niin, hyvä. Joo. Me kuulimme salaliittoteoriittikkoja niin. Sitten tuossa Juju-jaksossa, kun oli, niin joku sanoi, että mikä parempi tiedustelupaikka, kuin että sä menet sinne koppiin ja sitten kerrot sun kaikki synnit, salaisuudet ja sitten ne kaikki joo. Sun jutut sitten. Mutta sen takia se rippisalaisuus on tosi tiukka, että jos mitään niin kuin sellaista kertoo, niin heti oikeastaan tuli ekskommunikaatio sille papille itselleen. Se on tosi vahva. Se on tosi vahva. Se on ollut mitä tarkoittaa ekskommunikaatio? Erotus vai? Niin siis, joo, siinä on kaikenlaisia seurauksia. Että voi olla kirkon yhteydessä ja sakramenteilla ja ethän voi harjoittaa papin virkaa ja kaikkea. Kaikki messanpöntöstä alas. Se on tosi. Ja sitten tietysti voidaan se jotenkin katua sitä yrittää saada, niin kuin, että mutta se on tosi tiukka se. Jos on vähän erilaisempi kuin psykiatria vaitia. Mutta se on just sen takia, kun se on niin vakava asia, että ihmisen täytyy saada luottaa siihen, että se ei sano kenellekään mitään. Että, joo. Eikä siis sinänsä täytyy myös ymmärtää, että jos sä pappina niin kuin, kuuntelet muiden rippiä, niin se on tosi liikuttavaa itse asiassa. Että ei sulle tule mieleenkään, että sä jotenkin käyttäisit sitä ihmisiä vastaan. Et se on nimenomaan, että ihmiset on niin kuin heikkoja niin kuin sinäkin. Ja se on tosi kaunista, että sitten sä oot niin kuin Jumalan välikappale, Jeesus, joka sanoi, että sun synnit on annettu anteeksi. Mutta on jotenkin outo, mä en tiedä siis tästä, kerro mulle korjaa, mutta sanotaan, joku on tappanut jonkun. Ja se menee sinne, joo, mä tapoin eilen naapurin Pekan, kuka ei tiedä sitä ja mä haluan pyytää synnit. Niin ei tule tuomioistuinta, ei tule mitään, se on, vaan se joutuu pitämään sen rippisalaisuuden kaikissa keinoja. Siis toi on hyvin poikkeuksellinen tilanne, että yleensä kyse on joistain, että niin kuin ihmiset on vaan mokaillut. Niin, pienempi. Niin, tai sitten, että jos sä oot tehnyt jotain, minkä sä voit sovittaa, niin sit sun täytyy. Okay. Ja tietysti murha on silleen niin kuin hankala, että se on sitten niin kuin siviilioikeudellinen kysymys, tai rikosoikeudellinen kysymys, että niin kuin miten sun tulisi tehdä. Mutta meillä on yleensä se käytäntö kuitenkin, että kenelläkään ei ole velvollisuutta niin kuin itse mennä poliisille
ja tunnustaa syyllisyyttä. Niin se, meillä on tärkeä itsekriminalisointi, oikeus tiedot, niin. Merkein lakimiehen, mä tiedän, niin, että se on niin kuin, siinä mielessä se, että tietysti että pappi voi esimerkiksi niin kuin kehottaa siihen, että, no, että sun täytyy tuolla niin kuin rukoilla sen ihmisen puolesta ja niiden sukulaisten puolesta, että sun täytyy niin kuin koko ikä tavallaan sovittaa sitä jollain tavalla, koska sä et voi muuten niin kuin korjata sitä enää, koska sä et saa sitä ihmistä enää takaisin eloon. Okei. Yksi kysymys. Netflixissä pyörii paljon tämmöisiä pappisarjoja, katolilainen. Sitten oli tämä, mä en varmasti olette kuullut siitä, mä muistan mikä sen nimi oli. Onko se joku Young Pope? Joo, just se Young Pope, se nuori pappi, sitten tulee paavi. Ja se niinku haluaa uudistaa koko sen katolisen kirkon ja mä en tiedä, oletko seurannut sitä? Mä en ole katsonut sitä, mä oon jotain lukenut siitä, se Jude Law. Ei, mutta pitäisi vähintään se katsoa, koska mä olisin kysynyt, että pitääkö se niinku puipailla niinku paikkansa. Mutta se, mitä mä siinä dokkarissa sain käsin, että oikeasti paavilla on loppujen lopuksi todella paljon valtaa nykypäivänäkin. Okay. Sehän oikeastaan koko Italiakin on, niinku, sehän voi, niinku, koska se on niinku Jumala, et niinku Jumalan sen niinku puolella ja sanan saattaa, niin silloin korkeampi arvo, niinku se hengellinen arvo on oikeasti aika iso asia. Et se voi niinku aika paljonkin vaikuttaa siis politiikkaan ja kaikkeen muihinkin juttuihin. Ja sillä on ihan hullusti valtaa loppujen lopuksi niinku paavilla, että se voisi niinku aika paljonkin muuttaa asioita. Yksi paavi pystyisi muuttaa aika paljonkin asioita siellä sisällä, mutta ainakin niinku sieltä sarjan avulla me opimme. En tiedä, onko jotain niinku deep stateja jotain sielläkin sitten tai jotain. Mä en tiedä, mutta niinku, mitä mä sain käsityksen, että paavilla on oikeasti todella paljon valta ja puhutaan kuitenkin miljardista ihmisestä. Niin kuin sen. Se on valtava kirkko, mutta ehkä se voi nähdä niinkin päin, että jos on paljon valtaa, on paljon vastuuta. Et siinä mielessä se on niin kuin, tosi tärkeä kysymys, että kuka valitaan paaviksi, että se on niin kuin, kypsä ihminen ja viisas ja nöyrä. Miksi paavi meni vähän aikaa sitten Irakiin, kun se ei ikinä melkein käy, se oli vaarallinen paikka niin kuin käydä? Se oli tosi hieno itse asiassa. Siitä oli suomeksi aika hyviä uutisia raportoitu, että se oli tosi ensimmäinen ja hyvin vaikeana aikana. Irakihan on tosi hajalla niin kuin yhteiskuntana. Kiitos, Amerikka. Niin, joo. Ja se otettiin tosi hyvin vastaan. Et sehän oli semmoinen ihan niin kuin kansallinen tapahtuma. Irakissa ei ole juuri ketään niin kuin kristittyjä enää, tosi vähän. Mutta siellä kaikki niin kuin pääministeriä myöten oli silleen, niin kuin, että tämä on... Niin kuin, ja sit koko ajan niin kuin uutisissa, koko päivän oli kaikkia vieraita ja kristittyjä kertomassa, mitä kristinusko on. Ja se oli niin kuin tosi semmoinen... Ja se oli puhumassa jossain paikassa, missä ISIS oli hallinnut jonkun aikaa sitä niin kuin tavallaan terroria. Ja nyt ne oli niin kuin ajettu pois sieltä. Sitten paavi puhui siinä jotain, että nämä niin kuin ISIS ja tämmöiset julistaa sellaista, että, niin kuin, että fyysinen voima vaan ja väkivalta niin kuin ratkaisee, mutta näin ei ole. Että niin kuin, nyt se on hävinnyt ja että niin kuin rakkaus on se ja veljeys on se, joka voittaa ja me ollaan täällä niin kuin rukoilemassa sen takia. Ja porukka oli ihan siellä niin kuin, itkemässä. Niin kuin. Eli se oli symbolinen vielä. Oliko se pelkästään se? Sen takia se on valmis menee sinne vaaralliseen paikkaan puhumaan se. Eikö se voi olla jotain muuta? Pitäisi olla joku maallinen motiivi. Joku tähtiportti löytynyt tai jotain. Mä kuulin tällaisen jutun, että 5 vuotta sitten Israelista löytyi liiton arkki. Mä en kuullut niin paljon eri juttuja liiton arkki. Jos mä juttelin yhden juutalaisen kanssa, sellaisen vanhan tiedemiehen kanssa, tapasin sen tuo kaupungilla. Tämäkin oli hauska juttu, että miten mä sen, niin kuin, ja se antoi kaikki käyntikortit ja kaikki. Se rupesi vaan niin kertoa, että joo, tämän on että se näytti, että kun se on jonkun erikoisala, joku erikoismies, niin sitten se on niinku pyydetty sinne. Ja se kertoi sen vuoren ja kaikki. Ootas mä katon, mikä se vuore on. Liiton arkikin on mielenkiintoinen keissi, niin. Kun moni myös katsoo sen niin kuin symbolisena asiana. Hei, Bianca. Ja sitten se sanoi, että se on vaarallista, niin kuin, että se tiedettäisi julkisesti, koska Koranissa lukee jonkun, että se, joka löytää sen arkin, niin se on se seuraava mufti vai mikä se on se. Ai. Se ei jätä sen rauhaa. Kiitos Tom Jones 20 lahjoituksesta, siunausta. Kolehti, kun kilahtaa, niin siunauksia satelee. Kato, musta olisi hyvä pappimies. Pystyt sä selibaattiin? Joo, ja selibaattikin vielä. Ei, mutta minusta se on hienoa, että ihmisellä on luotu huumorintaju, niin selvästi jos Jumala on luonut meidät omakseen kuvakseen, niin huumori on myös isossa osassa. Näin on. Näin. Jos sanoo, että niin liiton arkki on löytynyt, jos Suura 2,
luku 2 ja 248, ja sitten se sanoo, että Mooria vuori, että se on okay. Siellä jossain. Joo. Niin. Mielenkiintoisia salaliittoja, mutta toi oli, siis vaan, toi oli niin kuin legit äijä, niin mä olin vaan, että mitä helvettiä. Kiva, nyt kerrot kaikille. Ei, mutta sanoo, että kyllä toi voi sanoa, mutta ei hän, niin kuin, hän ei voi sitä tulla, niin kuin, hänkin halusi tulla vieraaksi, mutta ei, niin kuin, ei hän voi sitä mitenkään tavallaan todistaa. Että niin. Se on vaan, että kun hän on käynyt siellä ja niin. Kaikki. Että... Aina, se on vähän sellainen mysteeri, mitä sille tapahtuu. Mitä? Niin, se liitonarkit, niin. On vähän mysteeri. Mä oon kuullut kans, että sitä niinku niinku koko ajan kierrettäis, oli se kumpaan suuntaan, mä muistan, mutta että jos niinku koko ajan liikkuu ja lopulta se tulee takaisin Israeliin ja kaikenlaisia ihme juttuja. Niin. Mutta se on tämmöiset, ja salaliittoteoriat tämmöiset on sikäli kiinnostavat, ne kertoo siitä, että me ihmiset, että meidät kiehtoo joku semmoinen, mikä ei ole niin tunnettua. Niin. Mutta siinä voi olla eri syitä, mutta mä luulen, että siinä on joku hyväkin, että meidät kiehtoo se tuntematon, ja siinä mielessä meihin on sisään rakennettu se, että me ei haluta, että kaikki on jotenkin vaan niinku valmista. Ja tavallaan heittäytyminen niin kuin jotenkin tuolle jonkun niin kuin toiselle puolelle tai jotenkin. Se on ihmisen sisäänrakennettu ja se on hyvä asia. Niin, mutta onko se kaikki ihmisen sisäänrakennettu? Ehkä sitä kaikki on, niin vahvasti. Niin, niin. Miettinyt, että joillakin tuntuu, että se on enemmän mennyt siihen puolelle. Mutta jotkut jopa teorisoi sitäkin, että mistä se koko ajan se niin kuin tiedon jano on syntynyt. Niin. Että et, niin mistä se tulee, niin kuin, että sitäkin ollaan pohdittu, se on niin alkuperää, että et, niin kuin, niin. Se, niin se on, mä en tiedä. Okei, okay, jatketaan tuota artikkeliä. Sitten tuossa on, monissa muissa ihmisissä Opus Dei herättää sen sijaan epäilyksiä, ja järjestö on arvosteltu myös katolisen kirkon sisällä. Hankausta aiheuttaa etenkin se, että Opus Dei ottaa raamatuopit hyvin kirjaimellisesti. Okei. Okay, no on vähän hassu, että ollaan siinä Ylen niin kuin äärikonservatiivinen. Niin, selvästi, mitä mä olen aikaisemmin kysynyt, että ihan kovin niin. Kirjaimellisesti kyllä. Niin. Kyllä otan, että kyllähän... Se yrittää vaan pelotella pois katolilaisuudesta. Tuo oli vähän outo toi laini. Opus Dei on sikäli äärikonservatiivinen, että se on ehdottoman lojaali kirkon opetukselle. Monien nykyään kiisteltyjen kysymysten, kuten pappiselibaatin, naispappeuden, abortti ja homoliittojen suhteen ei näin ole liikkumistilaa, sanoi Helsingin yliopiston kirkkohistorian dosentti Mikko Ketola. Opus Dei vaiettu salaseurakirjan kirjoittanut Ketola sanoi, että järjestön salamyhkäinen maine on... Mä haluan katsoa, että näyttääkö tämä muurarilta. Siellä. Kyllä se vähän näyttää. Eti leijona tossa kuvaa siellä. Opus Dei vaiettu salaseuraa kirjan kirjoittanut Ketola sanoi, että järjestön salamyhkäinen maine jo on ennen muuta sen vastustajan tai järjestöstä eronneiden ihmisten kertomusten perusteella. Eronneita järjestöllä riittää, sillä tiukka itsekuria vaatii. Opus Dei jäsenyys ei varmastikaan sovi kaikille. No mikä tämä tiukka itsekuri nyt on, muuta kuin toi selibaatti ja mitä tämä tarkoittaa? Mähän luin, että on erilaisia jäseniä, että otetaan niitä supernumeraaleja ja numeraaleja, niin eihän se kaikkia koske toi tiukka. Niin. En mä tiedä, toi on vähän tuollaista niinku just porukka haluaa niinku luoda semmoisia omia. Ja, siis toi Mikko Ketola on ihan hyvä tyyppi, mutta tästä artikkelista mun täytyy sanoa niinku meidän kesken, se, että tämän kirjoittanut tyyppi on ihan huipputyyppi. Siis mä tapasin sen Roomassa ja tosi hyvä toimittaja. Sitten se halusi tehdä Ylen sivuille, niin se halusi myydä sen pomolle jutun tästä pappisvihkimestä ja niin edespäin. Niin sitten se, sen pomo oli semmoinen ateisti, joka oli silleen, että no, nyt on porukka tolleen halunnut lukea, vaikka oikeasti tuossa tuli koko sen tammikuun niin kuin suosituin juttu tai jotain sellaista. Että se kiinnosti ihmisiä, mutta se oli silleen, että okei, niin kuin, mutta siihen pitää saada jotain tämmöistä niin kuin Da Vinci Code ja muuta ja Soini ja Nesmeen. Se on niin kuin tämmöistä just niin kuin mediapeliä taas. Että, no, mutta toisaalta se tuo sit kiinnostusta, että periaatteessa sit siellä sitä oikeatakin sisällä. Niin kuin mä muistan, mä itse luin vaan Wikipediasta ennen, että suurin osa Opus Dei jäsenistä, eli noin 70% on supernumeraaleja. He asuvat omassa kodissaan ja ovat yleensä naimisissa. Jäsenmaksua ei ole vaan supernumeraalit antavat supernumeraarit antavat palkastaan, mitä näkevät parhaaksi. Sen lisäksi noin 30% jäsenistä on selibaatissa eläviä ihmisiä, joihin kuuluu numeraareja ja assosiaatteja ja pappeja. Assosiaatit asuvat oman perheensä kanssa, yksin tai ystävien kanssa. Hetkinen, onko niillä perhe ja ne elää selibaatissa? Siis se voi olla, että ne asuu esimerkiksi vanhempiensa kanssa. Aa. Suomessa sellaista ei ole yhtään, mutta ulkomailla jossain... Joo, Italiassa on aika normaalia asua. Niin.
Kyllä. Kun taas numeraarit asuvat yleensä opusteen keskuksissa, mm-hmm. jotka jakautuu sukupuolen mukaan naisten ja miesten keskuksiin. Tämä on vähän niin kuin niillä munkeilla siellä Kristussa, että niillähän oli myös naisille ja miehille. Ja... Paljon yhtenäisyyttä. Tuossa, ihmiset saattavat lähteä mukaan väärin odotuksia. Varmasti sen piirissä on myös tapahtunut väärinkäytöksiä, painostusta ja henkistä väkivaltaa, mitä opusteen edustajat eivät myöskään kiistä, Ketola sanoo. Opusteilla on salaseuran maine, vaikka sillä on maailmanlaajuisesti lähes 100 000 jäsentä ja 2000 pappia. Kirjassa Ketola kuitenkin kumoaa salaseuran väitteet. Kun aloin kirjoittaa kirjaa opusteista, ennakkokäsitykseni oli aika negatiivinen. Huomasin kuitenkin aika pian, kuinka paljon liioittelua ja pöhkeä salaliittoteorioita julkisuudessa olleissa syytöksissä oli, Ketola kertoo. Sitten yksi itsekuria vaativa hengellisyyden muoto, Opus Deissa on reisvyön käyttö. Dan Brownin kirjassa Da Vinci-koodi piikkilankainen reisivyö kuvattiin kivuliaaksi runsasta verenvuotoa aiheuttavaksi kidutusvälineeksi. Reisivyö eli kilike, mä en tiedä miten tuo lausutaan, onkin verkkoaidan pätkää muistuttava metalliketju, jossa on lyhyitä piikkejä. Reiden ympärillä se sidotaan nauhalla. Oskari Juurikkala sanoi käyttävänsä nauhaa pari tuntia päivässä ja väittää paastoamisen olevan paljon rankempaa. Okei. Okay. Onko sinulla se nauha jalassa? Ei. Mutta tuo paastoaminen minua kiinnostaa. Mä kuulin semmoinen kulki puhuu tässä paastoamisesta. Sanoi, että silloin kun sulla on kova nälkä, mm-hmm. niin sulla on vain yksi ongelma sun päässä, missä saat ruokaa. Mutta sitten kun sun vatsa on täynnä, sulla on 100 ongelmaa tuleekin. Hei. Onko se paastoaminen? Millä tavalla saat kuin pitkin päivin? Mä paastoin aika harvoin, että lähinnä pari kertaa vuodessa. Niinku tuon pääsiäisen ennen päästä. Eli tuhka keskiviikko, kun alkaa paastoaika, ja sitten pitkä perjantai just ennen pääsiäistä. Mutta mitäs mä sanoisin siitä paastomisesta? Onko se samanlaista niin, kuin vaikka Ramadanissa on, muslimeilla on? Niin, pääsin niin. Niillä on vähän enemmän niin, oikeastaan kun meillä. Sanoisin, mä oon kysynyt näitä, jotka tekee tätä Ramadania mun friendiltä, niin ne sanoo, että niistä tulee enemmän henkisempiä. Kun sun tulee vähän kuin semmoinen, kun sä paastut vähän niin. pidemmän aikaa, niin sus tulee kevyempi ja sit tulee vähän semmoinen, vähemmän niin kuin fyysisesti sun ruumista niin kuin pois, jos et enemmän se henkinen puoli tulee esiin. Se on tosi kiinnostava kysymys sikäli. Muista se ei ole mikään automaatio, mitä siinä tapahtuu, mutta... Siinä on joku semmoinen, että kun sä kieltäydyt itseltäsi, varsinkin ruoka on semmoinen tavalla, että kun sä koet semmoista nälkää, niin asiat näyttää erilaisilta. Mutta ei se näytä pelkästään siltä, että kauhean nälkä. Että niinku, siinä menee vähän aikaa ja sit sä et ajattele sitä niin paljon. Mutta se voi toimia hyvinkin tehokkaana semmoisena niinku hengellisyyden välineenä. Kyllä, se arvostus myös ruokaa kohtaan. Harva kyllä. on niinku oikeasti ollut, muistakaa, milloin vielä viimeksi teillä on ollut tosi nälkä. Et yleensä jengi syö heti, kun tulee nälkä, ne ei pysty edes pitämään sitä niinku nälän tunnetta, niin tutustua, mikä se on se nälän tunne. Niin. Se on mielenkiintoista. Joo. Mutta sitten tuosta oli, että ei se mikään kidutusväline ole, eikä se tuota kärsimystä tai fyysistä vahinkoa. Epämukava se toki on, mutta ei se häiritse työntekoa. Hän sanoi harjoittamassa myös muita opusteen käytäntöjä, sillä ne auttavat Juurikkalan mukaan pysymään henkisesti vireänä. Hän mainitsee kylmissä suihkussa käymisen sekä netin käytön, uutisen lukemisen vähentämisen, vaikka mieli tekisikin jo. Siis tämä kuulostaa just näitä niin kuin gurujen opilta kanssa, että näitä sama juttuja. Mutta kertomukset siitä, mitä Opus Dei vie jäsentensä rahat ja kieltää jäseniä lukemasta tiettyä kirjoja, ovat Juurikkalan mukaan liioiteltua. On kuitenkin totta, että Opus Deiin keskukset ympäri maailmaa rahoittavat toimintaansa sen jäsenten kautta. Rahan käyttäminen on verrattavissa perheeseen, joka jakaa tulonsa, mutta jossa kaikilla on myös omia menojaan, Juurikkala kertoo. Voisikin kuvitella, että Juurikkala olisi pahoillaan Opus Deiin huonosta mainesta, mutta näin ei hänen mukaansa ole. Saimme Da Vinci-koodin avulla mahdollisuuden kertoa itsestämme ja hälventää ennakkoluuloja, hän uskoo. Juurikkalan oma arvomaailma on kokenut vuosien saatossa suuren muutoksen. Katolisen kirkon opit esimerkiksi homoudesta tai naisten oikeuksista ovat kaukana siitä, mihin hän nuorena liberaalina uskoi. Silti hän ei sano kavahtavansa homojakaan. Koen ymmärtäväni homoja aika hyvin, koska olen itsekin käynyt sen läpi isoja elämäntapamuutoksia. Meillä on eri käsitys seksuaalisuudesta, mutta voimme ymmärtää toisiamme ihmisinä, Juurikkala uskoo. Juurikkalasta tulee tammikuun alussa alkaen pappi pääasiassa Opus Dei noin 30 suomalaisjäsenelle. Juurikkala tulee tekemään yhteistyötä myös Helsingin katolisen piispan kanssa ja hän aikoikin toimia kaikkien Suomen noin 15 000 katolisen keskuudessa. Useat Suomen katoliset elävät avioliitossa luterilaisten suomalaisten kanssa ja monet heistä ovat arvoltaan vapaamielisempiä kuin katoliset keskimäärin maailmassa. Vittu näitä termejä. Äärivanhoillista. Sehän on tämmöinen tekniikka, joka...
tullut Suomessa, että sä laitat se äärisana aina johonkin, niin, vaikka johon. Mitä se tarkoittaa sitten siinä. Että, joo. Niin, se on kyllä täällä tullut esille. Vaikutat kyllä tosi ääri-ihmiseen. Kyllä. Tänne aina, sama kuin Päivi Räsänenkin tuli mun hirveä odotus, että se on ihan hullu akka. Se oli niin sydämellinen. Ja... Olisi tullut sun piikkipyön kanssa kyllä. Ja olisi tullut, tiedätkö, vähän showta. Mutta tuossa, miten äärivanhoillista opus teiltä edustavaa pappia tullaan suhtautumaan? Ainakin Juurikkala itse sanoi, että hänen tulonsa on otettu hyvin vastaan. Siis niin, tulonsa ei tulon. Joo. Monet suomalaiset ovat vanhoillisempia kuin luullaan. He eivät vain näytä sitä, koska pelkävät yhteiskunnan reaktioita, hän väittää ja kertoo haluamassa tehdä yhteistyötä myös luterilaisten kanssa. Entisestä hevariteinistä tuli liberaali kauppatieteilijä, sitten perussuomalaisten neuvonantaja, nyt konservatiivisen järjestön pappi. Oskari Juurikkala, vasta 35-vuotias, muodonmuutoksia on tapahtunut nopeasti pienessä ajassa. Ovatko asiat nyt loksahtaneet kohdalle ja aikooko pappismies Juurikkala asettua lopullisesti Suomeen? Onhan Suomi pieni maa, arvelee, että Jumalan suunnitelmissa on yllätyksiä luvassa minullekin. Yritän olla niille avoin. No niin, siellä on johdatuksen tiehen vissiin vielä. Ja tässä oli sun veljen kuvaama kuva myös. Eikö ollut? Joo, ne on kaikki mun veljen. Joo, niin kaikki mun veljen. Mielenkiintoista. Mikäs tämä käsi on? Tämä on aika yleinen myös, mutta niin kuin, mikä tämä kuvastaa nyt teille, tämä käsi, kun se monessa kuvissa tämä näkyy? Tää. Mun mielestä sillä ilmaistaan semmoista niin kuin palvelemista. Mutta sitten siinä on ihan se käytännöllinen, että jos sä et pidä käsiä vaikka tässä, niin sitten ne heiluu, missä sattuu heiluu, kenelläkin. Joo, ihan tämmöinen esteettinen. Ei ole mikään mudra tämmöinen, jos on vaan. Se on vähän semmoinen kuin rukousasento. Ja mä oon kuullut kanssa, että kun pidetään käsi ristillä kuin rukoilla, niin tää oli aikaisemmin kuin semmoinen merkki, että hei, mä en pystynyt tehdä mitään pahaa sulle, kun mun kädet on ristissä. Okay. Mutta sitten mä oon kuullut myös tämä myös niinku mutrakin myös, mutta tuo on mielenkiintoinen tämä käsi niin. Ristissä. Sitten tuli jonkinlainen fiilis, kun se pitää käden ristissä. Siinä on omanlainen juttu. Kyllä. Siinä on tavallaan just se, että kun me ollaan niinku sielu ja ruumis, mutta ne on niinku yhtä. Siis silleen, että se ei ole vain, että mun niinku sielu rukoilee ja mun ruumis voi tehdä mitä vaan. Et mun ruumisasennot esimerkiksi vaikuttaa siihen. Mm-hmm. Jos mä vaan vaikka makulla, niin mä en voi rukoilla samalla tavalla kuin että mä oon vaikka niinku polvillani. Mm-hmm. Koska mun ruumis vaikuttaa mun tilaan tavallaan. Joo, tämä on se, mitä mä haen. Mielenkiintoista. Sen takia mä keskityn tarkkaan just kaikkiin, mikä fiilikset eri käsi asennottua ja eri ruumiin asennottua. Kyllä. Niin kannattaa kuunnella niitä. Joku sai sydänkohtauksen futispelistä tai jotain. Sen takia noin puhuu jostain sydänistä. Oho. Siellä on tapahtunut jotain mystistä siellä. Mut se mitä sä sanoit, kun Timo Lampen oli täällä, että maratonjuoksijatkin, jotka saa tämmösiä niinku kuolee nuorena ja muuta, niin se johtuu siitä, kun ne hengittää suun kautta, kun se ei saisi niinku hengittää suun kautta pitkiä aikaa. Sehän oli joku hengitystietä ja se oli mielenkiintoista kanssa. Niin sitä ei nyt hirveästi opeteta, niin ihmiset hengittää aika paljon suun kautta, niin sit se voi aiheuttaa ongelmia. Mä en tiedä, mutta toi futispeli on mieleen, mä en tiedä mikä toi juttu sitten. Mutta siis meillä on tehty paljon salaliittojaksoa aikaisemmin, mutta meillä on paljon niin salaliittoteoreetikoita myös täällä, näin siis todella paljon. Niillä on just sitä, niillä on vähän erilainen niin kuin asenne siihen Opus Deihin ollut, mutta toivottavasti niin kuin nyt on vähän selkistynyt se, että ei ole niin, niin salamyhkäinen ja peräinen ja samanlainen kuin siellä Da Vinci-koodissa, että mitä ehkä ihmisillä on. Mun vaikutelma noista Opus Deihin salaliittojutuista on lähinnä se, että et se on otettu niinku tämmöisiä juttuja vapaamuurareista, ja sitten joku on keksinyt, että hei, niinku, miten Opus Deihin laitetaan kaikki nämä samat jutut? Mutta se nimikin niinku... on niin mysteeri. Mistä se nimi tulee, Opus Dei? Mua kiinnostaa. Se tarkoittaa, että Jumalan työ. Se on niinku, joo. Mutta eikö Opus Dei perustettu vasta 1900-luvun alussa? Joo, se on aika uusi. Joo. Ja ehkä siinä on ollut jotain sellaista, että jotkut kokesi vähän uhkana, se kasvoi aika nopeasti. Joo. Ja sitten sille, että no, niin kuin se on varmaan sitten semmoinen niin kuin lonkerot siellä täällä ja vaikuttaa ja valtaa ja muuta. Voi olla. Niin. osaatko latinaa? Jonkun verran, joo. Latinaa mä pidän sitä yhtä niin kuin alkuperäisenä tai tärkeänä kielenä. Että mä pidän kolme asiaa. Mä pidän niin kuin hebran, se on niin kuin sitä saadaan alkuperäinen, mutta se on sanottu vielä. Mutta se on niin kuin todella tärkeä. Ja. Sitten latina on yksi, mitä mä oon huomannut. Mut se menee sitten gematriaan ja muihin juttuihin, mutta latinassa mä tiedän, että se on todella tärkeä juttu. Sitten toinen on englanti. Sitten mä sanon englis, angelis. Sitten saa sen, niin kuin, että se on niin kuin englantin kieli. Voi olla. Mutta niin kuin nämä kolme mä pidän niin kuin, vähän niin kuin pyhinä. Okei. Mutta latina on mielenkiintoinen. Oletko itse huomannut mitään mielenkiintoista
latinassa ylipäätään. Miksi muiden saa rukouksetkin tehdä latinana myös? Niin, se on kyllä. Tietysti alun perin se on ihan vain käytännöllinen syy. Eli latina oli Rooman valtakunnan niin kuin valtakieli. Et varhaisessa kirkossa, varhaisimmassa kirkossa puhuttiin siis aramean lisäksi kreikkaa ennen kaikkea, koska se oli semmoinen niin kuin lingua franca, semmoinen meidän ajan englanti. Mutta sitten Rooman kirkossa alettiin käyttää sitä latinaa, ja sitten se jäi moneksi vuosisadaksi tavallaan semmoiseksi pääkieleksi. Koska mä unohdan tuossa, teillä oli tuossa artikkelissa, mä oikein muistan, niin siinä luki, että siitä on kritisoitu opus teidän, että teillä on niin kuin latinalaisia jotain kirjoja, mitä te olette kääntäneet muille kielille ollenkaan. Ai niin, siinä joo, mikä se juttu, säännöt, mikä se joo. Juttu, joo. Mutta ne löytyy kyllä nykyään ainakin espanjaksi ja englanniksi käännettynä netistä. Okay, joo. Mut mun mielestä siinä on ollut ihan se käytännön syy, että säännöt, se on aika pitkä, olisiko joku 50 sivua. Ja sitten se on ollut silleen, että no, niin kuin, jos nämä käännetään, se pitäisi olla aika eksakti, kun sit porukka rupeaa siteraamaan niitä. Sitten vaan silleen, että no, ei tarvitse, niin kuin, jos joku olla siteraata, oppiko latinaa tavallaan. Mm. Se on ollut vähän sään senne. Okay. Niin, sitten sekin oli yksi, minkä mä löysin, oli se joku jesuiittavala mun mielestä, jostain niinku tuhat, se löytyi jostain Australian kansainvälisesti jostain, niinku, okay. Niinku, mikä se on, valtion kirjastosta, joku aika rankka juttu, puhutaan vääräuskosten polttamisesta ja kaikesta. Ah, jaa. Joo, niin mä mietin, että onkohan noika totta. Niinku, sekin jutut. Voi olla joku tämmöinen propaganda. Ahaa, joo, koska hyvin. Se löytyi vaan Australiasta, niin siksi mä ihmettelinkin. Niin. Mutta tuntuu, että se latinan niin kuin ne kirjaimetkin vaikuttaa meidän nykyaakkosiinkin aika paljon numerolaalisiin. Jotkut sanoisin M-kirjan, jossa jaat sen, niin sit saa I, V, etc. Siinä voi olla, niin kuin, niissä voi olla jotain niin kuin muutakin. Sitten papithan on, niin kuin, mulla on yksi, mitä mä aina tuonut esillä, on Pope Sixtus V. Se on nimi Sixtus V, joo. Ja miksi nimi on Sixtus V, mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten niissä kaikissa pyhissä rakennuksissa on latinaksi laitettu. Jaa. Tekstinä. Se on ollut semmoinen yhteinen kieli myös, että se tavallaan ilmaisee sellaista pysyvyyttä ja niin kuin yhteyttä siihen vuosisatojen kirkkoon ja yhteisöön. No, translate, mikä se on? Joo, meikä yrittää katsoa, että mikä on. Mulla on nyt ruostetta. Noin. Mä haluan se englis. Sitten mä haluan täältä Suomiin. Jatka vaan slimmille. Mä alkaa hiki valuu, kun sä katsot tänään. Joo, mä oon ihmeissään tässä. Ja katsotaan, mitä kommenteissa tuolla on. Mä luulen, että tämä koko Opus Dei on keino pitää ihmiset siinä eksoterian piirissä. Mm-hmm. Siellä tuollaista. Ortodoksi teologi. Miten katolilaisuus näkee lopun ajat? Mm-hmm. Toi on aina lopuna, että aina kiinnostaa uskovaisia, niin, aina niin. Tosi paljon lopuna. Näet sä nyt ollaan, ollaanko me alussa, lopussa, keskivaiheella, miten sä näet? Se on alkua ja loppua, onks niin? Joo, ei tää ole mikään alkuperä jesuittakirjoitus. No, se levitin melkein salalle. No, mutta hyvä, että sä kuitenkin näet eteen jälkeen. Joo, mutta mikä siinä on aina, että niin kuin, mitä pohjoisempaa tullaan, niin sitä enemmän kaikki korruptoituu. Et nyt niin kuin protestanttikirkko on ihan korruptoutunut, sitten tuo Maltan riitarikunta on täällä pohjoisessa ihan korruptoutunut. Okay. Ja sitten niin kuin, niin kuin Italiassa ja siellä pidetään kaikki tällaista, että on miespaavi. Että on ne klassiset jutut. Ja sitten tänne Pohjolaan, kun tullaan, niin ruvetaan vaan modaa kaikkea omiin juttuihin, lisäilee joka paikkaa ja vaihtelee sääntöjä. Että onko se joku kulttuurillinen tiedä, ero vai mikä siinä on? Niin en mä tiedä, se ehkä riippuu miten sitä katsoo tai mitä korostaa. Että kyllä varmaan jossain muuallakin voi korruptoitua. Että. Mutta se, niinku se tahti. Kato niinku tuhansia vuosia, niinku, sitten yhtäkkiä jossain parissa kymmenessä vuodessa. Niinku, Jaa. No on aika nopeata muutosta. Niin, no se on kyllä totta, joo. Et kuitenkin puhutaan monista sukupolvista. Pitää muistaa, että elinajan odot oli vielä vähemmän niin kuin vähän aikaa sitten. Ja. Ollaan pidetty tiukasti kiinni siitä, mitä on ollut, ja yrittäisi pitää huolta, että se pysyy koko ajan niin kuin tulevaisuuteenkin se opetukset samana. Ja yhtäkkiä parissa kymmenessä vuodessa niin kuin ollaan niin kuin ihan menty omille teille. Niin, se on kyllä kiinnostava. En osaa sanoa, mistä se johtuu. Siinä on varmaan monia tekijöitä. Tietysti katolisuuteen kuuluu kaksi elementtiä, ja siinä on vähän se tasapainokysymys. Toisaalta halutaan varjella niin kuin perinnettä,
sitten toisaalta halutaan olla yhteydessä kaikkiin ihmisiin ja niin kuin keskustella ja kohdata ihmisiä ja oppia muilta ihmisiltä myös. Mutta et sä näe sitä, että me ollaan kehittymässä nyt ihan liian nopeata vauhtia, kun katsoo niin kuin menneisyyttä. Niin kuin jotkut sanoo, että ei saisi verrata mitään, mutta nyt mä vertaan menneisyyttä ja katsoit, että niin kuin, jos katsoo niin kuin aikajanana. Tavallaan semmoinen historian kiihtyminen. Niin siis se käyrähän menisi niin kuin näin, jos me katsottaisiin, niin kuin, se menisi niin kuin jotenkin ihan tuonne niin kuin niin. Taivasrajana. Että muutosvauhti niin, kasvaa. Niin kuin parissa kymmenessä vuodessa. Niin. Että niin kuin, onko tässä normaalia tämä muutoksen vauhti, mikä meillä nyt on päällä? Niin. Se ainakin haastaa meitä ihmisiä aika paljon. Niin. Joo. Mutta toisaalta aika monessa asiassa me ihmiset ollaan sitten kuitenkin aina vähän samanlaisia. Et siinä mielessä mä oon niinku toiveikas. Et kun jotkut on kahden, niinku, just toi maailmanloppu, no kuka tietää, maailmanlopusta musta katolinen kirkko aina opettanut silleen, että no Jeesus ei ole ilmoittanut sitä. Mm-hmm. Et niinku Jeesus aina sanoi silleen, että no niinku, joo, merkkejä, mutta sitten se ei ole vielä se maailmanloppu. Et niinku, älkää uskoko, jos joku sanoo, että maailmanloppu on jo tullut. Niin. Että jollain tavalla sen lopun ajat viittaa. Uskotko, että sillä yritetään myydä jotain, anteeksi mä keskeytän, mutta sillä niin kuin, et tulossa lopun ajat, että sillä voidaan myös yrittää myydä. Jehovathan on tuossa oikein mestari. Niin, no todellakin. Mä muistan, mä olen katsonut joku dokumentti, missä no kohta tulee, että lahjoita kaikki rahat kirkolle. Niin, tota mä tarkoitin. Joo, niin, ja se on tosi tyypillistä kaikenlaisille lahkoille. Silleen, että nyt sä niin kuin saarnaat sitä, että porukka tulee, mutta sitten se niin kuin lässähtää, kun ei se tullutkaan. Niin, mutta luulisin, että jo toisen kerran jälkeen menisi usko, mutta vieläkin ne jatkaa. Ja vieläkin niin. Usko näitä ennustuksia ja profetioita. Ja nyt se meteoriitti tulee ja mitä ei ikinä tapahdu. Joo, kyllä. mitä kun nämä puhuu gnostilaisuudesta, tiedätkö siitä mitään? Mm-hmm. Gnostilaisuus oli sellainen tavallaan niin kuin uskonnollinen filosofia, joka oli jo olemassa jollain tavalla ja sitten tuli tämmöinen kristillinen gnostilaisuus myös. Ja sen erityispiirre on semmoinen idea jostain niin kuin sisäisestä valaistumisesta ja vapautumisesta, mutta siinä on se idea, että on joku salattu tieto. Että se on se pääasia. Joku salattu tieto, joka jollain pienellä porukalla sit pitää päästä siihen kiinni. Että niin kuin se ilmentää tavallaan tämmöistä vähän niin kuin salaliittoteoriatendenssiä ihmisellä. Että on ollut myös joku salainen niin kuin juttu, joka on jossain. Mutta se on mennyt niin kuin överiksi siinä. No, mutta edesauttaako se, että Vatikaanilla on aika iso salainen kirjasto siellä? Tunnenin alla. Siellä on vaikka mitä tota. Ei ole salainen kirjasto, vaan se on niin, mutta muutettu se nimi. Niin. Mutta se oli ennen salainen kirjasto, mutta muutti sen nimen, mutta ei mitään muuta. Mutta siinä on tämä, kato, kun latinaksi se on se niin kuin secret tarkoittaa yksityinen alun perin. Secret ja secret, mutta kuulostaa niin, aika samalta. Eli se oli niin kuin Paavin yksityisarkisto on se oikea käännös sille nimelle. Okay. Mutta sitä voi käyttää jonkun verran siis tämmöiseen niin tutkimustarkoitukseen. Saanko sinne mennä lukea Suomen historiasta? Me ollaan nyt tutkittu hirveästi. Itse asiassa siellä on jotain juttuja keskiaikaan liittyen. Joo, siis mä sain siltä Turun kaverit, mä just sain paljon niitä Paavin kirjeet, että se oli kääntänyt suomeksi kaikki, niin siellä oli hurjia juttuja, just jostain sotamääräyksiä hämäläisiä vastaan. Ihan tosi. Joo, ja kaikkea tällaista, ja sitten vieläkin, kun sä täällä puhut näistä asioista, niin ne on salaliittoteorioita. Toki on niin kuin hauska. Aika paljon kaikkea. Joo, meillä on kaikki leveli.fi kautta historia, niin kuin mä oon sinne pistänyt avoimeksi kaikki ja pistänyt ne silleen, että jengi päivittää sitä wikiä ja ite. Ja, koska se oli niin mielenkiintoinen aihe, että niin kuin tuntuu, että Suomen historiasta on vaan hävinnyt silleen, että kun niissä Paavin tarinoista oli ne, mitkä ne on, ne Teutonic Knights, ne Saksan, joo, ne pyhät, se ratsuväki vai mikä se on, ja tanskalaiset, jotkut pyhät soturit oli täällä, ja sitten Suomen koulussa opetetaan, että ruotsalaiset vaan opetti ne jotkut savimajavat tyyliin puhumaan ja kirjoittaa, että se on niin jotenkin niin huvittavaa, että en tiedä, miksikä niitä voi sanoa, jotkut suaörkit. Et ihan kuin suomalaiset oli jotain ihan niin kuin täällä keskenään. Mutta sitten niistä kirjeistä käy kuitenkin ilmi, että kovaa taistelua on käyty. Niin kuin, ja, niin, että, niin. Siksi mua kiinnostaa kans. Joo. Toivottavasti päästään valtuustoon huomenna. Mutta hei, tuossa vielä maakuntavaalitkin.
mikä? Tammikuussa. Ai ja paitsi ei Helsingissä. Mitä maakuntavaaleissa tehdään? Mä en edes tiedä. Mä en niin kyllä tämän sote-uudistuksen myötä tulee joku maakuntavaalikin. Että jos ei, ei ole, onna, niin sitten on maakuntavaali. Ai niin, sitten sä pääsee suojatyöpaikkaan kuitenkin. Tämä Suomen systeemi on niin. Siis Suomen systeemi voi kuvata tällä. Niin tää on jotenkin hullu, että Suomessa ei ole kellään sellaista tietysti, ylivaltaa, mikä on monessa muussa, niin kuin Amerikassa ja sitten jaa, näissä niin kuin muissa, missä se, niin kuin, se voi sanoa, että ei, en mä jaksa kuunnella teitä, että nyt me tehdään näin, niin kuin Amerikassa mm-hmm. esimerkiksi presidentti voi tehdä. Että... Mä näen, että siinä on symbolinen elekki, että jos me tiedetään, että hei, joku vahva johtaja on kuitenkin niin kuin johtaa tätä maata, mm. että se on myös symbolis, mutta kun me, ei ole sellaista, niin kuin, kun meidän presidentti, ei, mikä presidentti, se on vaan siellä yksi, se on ihan kuin yksi ministeri vaan tiedässä siinä vieressä, ei se niin kuin tunnu yhtään presidentti, Suomen niin. presidentti. Mitä se tekee, armahtaa ja vierailee, kättelee, tapaa ihmisiä, pitää vaan jollain tavalla kulissiin. Valtaoikeudet takaisin. Niin, valtaoikeudet, niin kuin ennen vanhaan, että, oli, että niin kuin, ei ole sellaista, niin kuin, pitäisi olla joku johtaja kuitenkin, mä näen, että niin kuin, okay. se on... Se on niin kuin, mutta totta kai tämä voi sanoa, että mulla on vanhanaikainen ajatus. Varmasti onkin ja ei siinä voi mitään. Joo. Niin mäkin olen tullut vaan siihen tulokseen, että se olisi helpompi, että on yksi, joka näyttää sen suunnan niin. ja sitten muut kiistelee ehkä detaileista ja hieroo niitä. Eikä silleen, että nyt kaikki vaan tappelee keskenään ja kilpaa lupaa niin, koska äänestäjille kaos. Eri juttuja valehtelee niin. vaan. Kato eduskunta, se on kaauksessa. Niin. Se on hirveän riitely ja epävarmuutta, ei ole mitään suuntaa. Mutta jos olisi vahva johtaja, niin se ainakin, silloin se on ainakin joku suunta, tiedätkö, mihin mennään, kun nyt ei ole mitään suuntaa. Niin vaikuttaahan se koko populaation niin. produktiivisuuteen ja kaikki. Jos on huono moraali, niin ei jengi jaksa tehdä töitä, ei kiinnosta mikään. Mutta sitten kun on vahva johtaja, niin... niin. Ja jos se johtaa huono, niin se voi näin vaihtaa sitten. Niin, mutta mitä sä teet, kun tuolla on tuommoinen sekoilu tuolla eduskunnassa? Mitä vaihdetaan, kun niin, ei se ole niin helppoa, tiedätkö? Se ei ole niin yksinkertaista se homma. Mutta kun tämä on se, aina on ollut se ongelma niin kuin kaikissa leffoissa, että kaos vs. järjestys. Tämä sanoisi nyt order out of chaos, kun sitä sanotaan, mutta mä itse enemmän... Muista vapauden mukana tulee enemmän kaaosta, tai kaaoksen mukana tulee enemmän vapautta, ja totta kai sitä voi pelkää kaaosta olla, koska sitten tulee niinku, sitä mun mielestä nyt tällä hetkellä me ollaan siinä pisteessä, että järjestys on ottanut enemmän valtaa kaaoksesta, ja nyt me ollaan epätasapainossa. Mm-hmm. Mun mielestä pitäisi olla vähän enemmän kaaosta tällä hetkellä. Mutta jotkut taas näkee kaaoksen niin mustavalkoisena huonona asiana, järjestyksen hyvänä asiana, jotkut taas näkee sen päinvastoin. Mutta miten sun käsitys on tästä kaos vs. järjestys? Ehkä se tarvitaan molempia. Molempia, niin. Tasapainoa. Niin, sitä mäkin olen. Sitten yksi mielenkiintoinen kysymys, kun mä nyt niiden sukujuttujen takia tutkinut ritarikuntia ja niihin nyt hakee ja tollasta. Ja sitten mua kiinnosti, että miksi vaan osa saa papasyn, eli sen paavin siunauksen, että on toi... Oota, ootas. Nopeasti hain yhden. Paavin siunauksen. Paavin siunaus, joo, mielenkiintoinen. Että on niinku... Sen mä tiedän ritarikunnista, että aina kaikkihan puhuu templareista ja templarit sitä ja tätä. Sitten on kuitenkin on toi maltaristiritarit, sitten on tämä, tämän sä varmaan tiedät kanssa. Tämä ritarikunta. Tuo logo on mielenkiintoinen. 1000 vuotta vanha kanssa about. Okei. Niin näilläkin on... Pyhän haudan ritarit kai Suomessa. Joo, niin mä en tiedä mikä se on suomeksi. Niin miksi vaan osa saa sitten sen papasun? Ja sitten nyt mä tiedän, että Suomessa on uudet templarit. Aha. Uusi ritarikunta, katolinen ritarikunta, mutta niillä esimerkiksi on vielä sitä, ne tekee nyt vasta ilmeisesti. Mutta onko siinä joku sellainen juttu, että niiden pitää tehdä jotain pyhää työtä hyvin tietyn aikaa, että paavi sitten antaa? Vähän niin kuin Opus Deille annettiin se itsemääräysoikeus. Niin. Vähän niin kuin ne oikeudet tosiaan. Hmm. Että pitääkö tavallaan sitä... näyttää paaville, että me tehdään Jumalan työtä pitkään ja hartaasti? Ja... Mä luulen, kyse on, mä en ole ihan varma noista, mä en tunne noita juttuja hyvin, mutta ylipäänsä kyse on siitä, että jos perustetaan joku uusi järjestö kirkossa, niin sitä jonkun aikaa niin kuin seurataan ja tutkitaan, että mikä juttu se on ja mitä ne tekee. Että se on lähinnä semmoista niin kuin harkintaa siinä. Joo. Se oli vahvi nivaska paperi. Ja tavallaan niin kuin katolisessa kirkossa korostuu näissä asioissa semmoinen tietty varovaisuus, että niinku tavallaan sitä järjestystä halutaan sillä tavalla, että ei niinku ihan mikä tahansa porukka yhtäkkiä lähde niinku vaan leviämään. Turvallisuus joo, tavallaan. Joo. Ja semmoinen, että niinku, no, halutaan vähän seurata, että mikä tämä juttu on.
Toi kuulostaa ihan loogiselta. Mutta on, onko noin vielä niin kuin sotilasjärjestöjä, eikö ainakin jesuita toi, eikö noin vielä aika sotilaallinen? Ja... Siis eri asia oli nämä keskiaikaiset, nämä tota, jotka sinne Pyhälle maalle lähti sotia, siis ristiretkeläiset, mikä joo. nimi nyt on siis? Ai siis templarit, temppeliritarit. Niin. Joo. Niin, joo. Suomessa on nyt uudet temppeliritarit. Aa, mikähän se on sitten, sitä mä en tiedä. Mä voin kaivaa, mutta joo, jatkuvaa tarina. Mutta siis se juttu oli, että silloin se oli ihan tämmöinen, niin kuin, ne oli ihan oikeita ritareita, siis silleen, että ne soti. Joo. Ja ne oli tosi kovia sotilaita. Niin kuin arvo, et muslimit esimerkiksi arvosti niitä tosi paljon siitä, että ne on niin kuin oikeasti hyviä sotilaita. Joo. Mutta tota, se herätti sitten paljon ristiriitoja. Ja yksi tietysti ongelma oli se, että kun ne oli olevinaan tavallaan niin kuin munkkeja, että onko se sitten sopivaa, että ne on niin kuin sotilaita samaan aikaan. Mm. Ja ehkä se oli lopulta hyvä, että se sitten niin kuin lakkautettiin, vaikka se oma sotkunsa on ollutkin. Mä kuulin, että se, ne oli, siis kuningas oli niille velkaa jotain järjettömiä määriä, ja sitten Vatikaanin kanssa tehtiin pian diili, jotain tällaista salaliittoa. En mä tiedä, onko se salaliitto. Joo, siis se Ranskan kuningas, se oli aika hurja kuvio, miten se niinku järjesti semmoisen niinku propagandakampanjan niitä vastaan ja kaikenlaisia. Kelaa, täijät on puhistanut niille maita ja taistellaan niin, kuollut niin. puolesta ja sitten vaan kuseksii päällä. Joo. Siis mä kuulin, että niistä meni tosi moni niinku sitten vapaamuurareihin niistä ritareista, tällaisiakin tarinoita on. Sitä mä en osaa sanoa. Että sen takia siellä olisi siellä... Mikä se on se, kun niitä on ne kaksi raittia, on York Right ja sitten on se. Niin siellä toisella puolellahan on templarit siellä ylimpänä, niin kuin sama kuin toisella on 3-3, niin sitten siellä. Niin, mutta sitten Royal Archissahan mennään sitten sinne temppeliritarin suuntaan. Okay, Royal Arch on sellainen. Joo, kun mä en noista tiedä niin paljon, sä tiedät edelleen. En mä tiedä. Kirjakaata. Mä tiedän vaan, että et, tota, siellä Kasarmikadun museossa on temppeliritarin tota, vaatetukset ja... Eikö tuo ole mielenkiintoinen tuo temppeliritarin? No joo, ei. Suomalainen tässä. Reima, jaha. Suomalainen Reima kertoo, miksi liittyi temppeliherrain ritarikuntaan. Uh-huh. Vuosisatoja vanha järjestö kerää lisää jäseniä Suomessa. Mä oon mielenkiintoinen, mä nähnytkään tällaista kuvaa tai artikkelia. Mäkään. Mutta olisiko se semmoinen, että se ei ole, ne ei ole siis niitä kuitenkaan ritareja enää siis siinä sotilasmielessä, vaan tämmöisiä. Ja tässäkin mainittu se Da Vinci kanssa tuosta. Kato, joo. Hittikirja Da Vinci-koodi kuvasi temppeliherrain ritarikunnan salaperäisenä järjestönä. 900 vuotta vanha ritarikunnan toiminta kasvaa myös Suomessa, mutta järjestön pitkäaikainen jäsen tietokirjailija Reima T.A. Luoto kumoaa salaseuraväitteet. Sitten siellä on laitettu... Mikäs siellä? Okei, Suomeen perustettiin ritarikunnan oma suurpriorikunta, eli kansallinen yksikkö vuonna 86. Sillä on tällä hetkellä noin 400 jäsentä ja toimintaa 10 kaupungissa. Siis täällä kyllä mahtuu Suomeen niin paljon eri järjestöjä ja muita. No, ne on vähän semmoisia symbolisia nykyään, noi tommoset ritarijutut. Että sä oot vähän niin kuin semmoisessa porukassa sitten. Niin mä oon ymmärtänytkin monessa näissä. Niin, voisi se leidi vastailla siihen mun jäsenhakemukseen siellä. Joo. 10-20 jäsentä vuodessa, no ei kyllä kovin paljon. Samat taistelut jatkuvat. Ja sitten se on, joo, salaseurauskomukset kumpuvat myös siitä, että ritarikunnasta tiedetään vähän. Se on mun mielestä vähän outoa, että tuo ritarikunnan johtaja Suomessa on toi prikaatin kenraali, että se on niin korkea-arvoinen sotilaskomentaja, että okay. Se ei ole mikään. Mutta noinhan tekee vissiin hyvän tekeväisyyttä kaikissa ihme maissa. Niin. Joo. Kyllä. Mielenkiintoista settiinkin. Onks mitään? Itse löysin muurarien ristin jostain korujassa. Hei, sitä mun piti kysyä, että mä näen tuollaisen kuvan tuolla, jos mä laitan sen tuohon koneelle. Tuolla mä käytiin sen Arto Laurin, kun tuon, mikä tää on tää meidän historiamies? No tulee, mutta varasta sirkki.
tuon Arhin kanssa käytiin tuolla Säätytalolla, ja siellä oli aika mielenkiintoista niin kuin tuollaista... Eikö ne ole tallessa sun Telegramissa, kun sä silloin näytit sen? Joo, mä yritän just etsiä ne tästä vaan, että mä saan ne... Mutta koneen Telegramissa. On niin vaikeaa. Joo, kato. Joko päästään Maltan ristiin. No siis joku on siitähän me ollaan puhuttu. Joo, että et se näyttää ihan, kun tomaatti leikataan, niin se näyttää siltä logolta. Aa, joo, joo. Mä en tiedä, voiko se olla. Tossa. Mutta sitten se on myös, kun se saa, niinku, jos sen pistää kiinni, ja sitten sit tulee niinku pyramidiin. Ja on nyt kaikkea noita keksitty tuohon, mitä tuo logo tarkoittaa. Se on niin yksinkertainen, mutta samaan aikaan siinä varmasti. Niin tällainen on tuo Säätytalolla. Näitä on 4 siellä takapuolella. Et mä mietin, että miksi tuossa on niinku tavallaan Vatikaanin kruunu ja vapaamuurari toi ja sit aatelisvaakuna. Ehkä se on vain joku vapaamuurari. Olisiko se? Niin, en mä tiedä. Tää on Säätytalo. Suomessa on jonkun verran näitä. Niinhän niitä on tuhansia vissiin. Niin tää oli vaan, Arhi vaan näytti, sit mä oot, mitä helkkaria, et sit se rupes kertoo just näitä tarinoita taas. Arhin tarinoita. Joo. Ja tää oli mun mielestä vaan mielenkiintoista. Paljon tuollaista symbolismia on niinku ympäriinsä täällä Helsingissä ja joka paikassa. Ja, et se on vähän outoa. Et kun täällä väitetään, että ne on vasta tullut tänne, nuo muurarit vasta 1900-luvun alussa, mutta sitten täällä on jotain satoja patsaita. Joo, ja ne kun ne yhteydet löytää vielä niin patsoja. Siksi se kuulostaa vähän oudolta. Sitten täällä on kuitenkin 200 vuotta vanhoja heidän patsaita ja jotain. Ja sitten, se on niinku mielenkiintoista. Tämä en ole koskaan paljon tutkinut. Että... Joo. Jees, onko meillä vielä kysymyksiä yleisöllä? Tämä on 2 tuntia mukavasti mennyt. Joo. Kyllä on tullut paljon lisää selviä. Mä en tiedä oikeasti opusteista yhtään mitään. Joo, mutta nyt tiedänkin jo aika paljon. Et opustein semmoinen, tavallaan semmoinen pääteema on niinku tavallinen elämä. Se on tavallaan vähän tylsä, mutta just se, että et voisi olla hyvin niinku läheinen suhde, semmoinen vahva uskonnollisuus tavallisessa elämässä ja myös ammatillisessa työssä. Et sun ei täydy olla munkki. Et munkki on tosi jees juttu, tosi hyvä, mutta sun ei tarvitse olla munkki, jotta sä voit olla lähellä Jumalaa. Ja et sit se esimerkiksi, että sun työ, mikä tahansa, jos on rehellinen työ, niin sä voit tarjota sen Jumalan kunniaksi ja muiden ihmisen palvelemiseksi. Et se voi niinku olla tosi arvokasta työtä. Et se on tavallaan semmoinen keskeinen viesti meillä. Mutta siis mitä sä teet nyt muuta kuin oot siellä? Et miten sä tienaat sun elan, on käytössä töissä kuitenkin vai opiskelet? No mulla oikeastaan papin työ on mun varsinainen työ, mutta sit mä oon itse asiassa tutkijana. Et mä oon Åbo Akademiassa nyt teologian tutkijana. Et mä saan siellä ihan täyspäiväisen työn tällä hetkellä. Oho. Joo. Lueskelen ja kirjoitan kaikenlaisia juttuja. Sun elämä on kirjaimellisesti. Niin. Joo. Tutkimista ja sitten niinku pappina vietän messua joka päivä ja annan hengellistä ohjausta ihmisille ja pidän semmoisia mietiskelyjä ja semmoisia. Joka päivä kuitenkin sun niinku tehtävät liittyy niinku Jumalaan. Joo, kyllä. Ja. Käytän paljon aikaa rukoilemiseen. Onko se niinku jollekin niinku mantroja, ne toistaa tiettyä, mutta miten ne rukoukset, onko nekin vähän niinku mantroja vai niinku... No meillä katolisessa perinteessä aika monenlaisia rukoustapoja. Että voi olla et ihan tämmöistä niinku hiljaisuutta, tai sitten voi olla silleen, että sä niinku omin sanoin puhut Jumalalle jotain ja hiljennyt välillä ja silleen, että sitä mä teen aika paljon. Ja sitten voi olla jotain valmiita rukouksia. Et meillä on esimerkiksi tämmöinen niin sanottu ruusukko, jossa on Isä meidän rukous, Terve Maria ja Kunnia, tämmöisiä niinku tosi yksinkertaisia, että niitä lausutaan sitten monta kertaa ja niitetään samaan aikaan Jeesuksen elämän eri vaiheita. No niin, mutta monta kertaa. Siinä on vähän sama kuin mantra. Meillä on niinku ruusukko, mulla on semmoinen pieni tasku, semmoinen niinku miniruusukko, tämmöinen puinen. No niin, joo, mä olin just kysymässä, mutta tuollainen millaista. Tämähän on tosi yleinen niinku monissa autoissa, esimerkiksi siinä peilissä semmoinen. Yeah. Vaikka en tiedä, onko ne kaikki ihmiset uskonnollisia, jolloin se. Mutta siinä on niinku, se alkuperäinen on tämä just, että näitä on niinku 50 tämmöistä helmeä. Jokainen on 10. Siinä on niin kuin 10 × 5. Jokainen kymmenikkö on semmoinen sanottu, kymmenikkö. Se on se jokainen salaisuus, eli mysteeri, Jeesuksen elämän mysteeri. Ja sitten niitä on aina 5. Että on 5 iloista salaisuutta, jotka alkaa, niin kuin enkeli ilmestyy Marialle,
Marika Elisabetin luona, Jeesuksen syntymä ja niin edespäin. Ja murheelliset salaisuudet, Jeesuksen niin kuin, tuomitaan kuolemaan, ruoskitaan, runataan Norjan tappuroilla, ristiinnaulitaan ja niin edespäin. Ja tota, sitten kunniakkaat salaisuutta, niin kuin ylösnousumus ja siitä eteenpäin. Eli ne on sellaisia, että siinä on niin kuin viisi semmoista ikään kuin aihetta tai kuvaa. Ja sitten niissä lausutaan aina 10 terve Mariaa joka kohdalla. Mm. Et siinä on niin kuin yhdistetään semmoista niin kuin mietiskelyä ja mantraa, tämmöinen tietty toistuva rukous. No niin, mielenkiintoista. Mä näen niin paljon niin kuin yhtäläisyyksiä niin kuin ihan noihin idän oppeihin. Tuo on mielenkiintoista. Niin. Mut sit, mä oon niin kokenut sen silleen, että katolisessa perinteessä on niin kuin tosi paljon, että niin kuin yhteisiä muiden kanssa. Mutta uskotko, että meillä on kuitenkin se sama Jumala tai korkeampi voima, mihin me uskomme, koska kuitenkin se mikä se ero tulee, on sitten se kirja. Mm-hmm. Mut niinku, mäkin katson sen kirjan ihan eri perspektiivistä. Mulle niinku Jeesus oli guru ja muuta, mutta niin. Niinku, monelle niinku siellä idässä, ja sitten ne katsoo sen niinku paljon esoteerisemmän muulla tavalla. Mut kuitenkin mä näen, että katolilaisuus on vähän enemmän, niinku ne tavat ja toimet, niin vähän enemmän lähempänä sitä niin. Idän filosofia. Kyllä. Mut et, niissä on eroja, mutta niissä on paljon samaankin. Joku kysyy, että kuinka katoliseksi käännytään? Yleensä on joku semmoinen vaihe, että sun täytyy tutustua rauhassa siihen. Saa niin sanottu katekeesi, eli opetusta, perusopetusta, niin kuin mä sain silloin. Se oli noin kuin vuoden verran suunnilleen. Mä sain vaan silloin lapsena. Mä käytin niin. Kirkossa ja nunna opetti meille. Okay. Se oli tosi mukavaa. Mulla on hyvät muistot. Paitsi siitä, että piti tunti kaksi istua aina siellä saarnassa lapsena. Se oli ihan kauheeta. Niin pitkään. Joo, että se oli ainakin tunnin aina se saarna. Ja sit mutta sen jälkeen syötiin niinku niitä kaikkien vaimojen leipomia kakkuja ja herkkuja. Niin kyllä se lapsena aina ootti siellä, että kot saa kakkua. Mutta se oli muistaakseni kerran kuussa tai jotain Lahdessa just. Silloin. Niin just, joo, aivan. Joo. Aivan. Joo, ja kysykää suhdetta ortodoksisen kirkkoon. Jakaantuminenhan tapahtui 1054 JKR, miten nykyään? Suhdetta ortodoksisen kirkkoon, eli se on vajaa 1000 vuotta sitten. Se on aika monimutkainen kysymys, että ortodoksisuus ja katolisuus on hirveän lähellä toisiaan, niin kuin opillisesti ja niiden perinteiden kannalta. Ja sitten mun näkemys siitä on se, että se erkaantuminen tapahtui oikeastaan useamman vuosisadan aikana pikkuhiljaa. Et siinä syntyy vähän niin kuin kaksi eri kulttuuripiiriä, se kreikankielinen Bysantin ympärille ja sille, ja sitten Rooman ympärille tämä latinankielinen. Ja sitten niiden välillä on paljon semmoista niin kuin, vähän niin kuin nokittelua ja valtataistelua. On niin, eli silloin niin jo ekotaistelu aina. Ollut. Kyllä, ekot nimenomaan. Ja siinä oli kuin molemmin puolin sitten, niin kuin, että oli paljon ongelmia. Joo. Kaikkea niin kuin korruptioja tai sitä, että joku käyttää kirkollista valtaa vaan niin kuin politiikkaa ja silleen. Näitä perusongelmia on aina ollut. Ja sitten tietysti molemmat rupesivat niin kuin toista osapuolta syyttää sille, että teissä on jotain vikaa. Ja sitten lopulta se ajautui sellaiseen, että niin kuin semmoisen välirikkoon. Okei, kaksi kysymystä tuossa on nyt otettu. Tuossa rokotteista sinulta kysytään sun mielipidettä siihen, varmaan vissiin näin koronaan. Ja sitten on, tuossa kohdettiin riittääkö pyhä vesi. Mulla on pyhässä vedessä, mulla itsellä löytyy, mä en tiedä kenen siunaava se pyhä vesi oli, mutta se on Vatikaanista mut löytyy. Okei, hauska. Joo, se on vielä mulla tallessa. Se on hienossa pullossakin se laitettu. Joo, ne vissi myydään niinku, myös niinku tuliaisina ja muita, niin mä en tiedä, mutta se on... Mut mikä se niinku onko se vaan siunatakseen se vesi, se on vaan niinku siunattu olla rukouksella se vesi. Joo, se on ihan yksinkertainen. Joo, onko se joku käyttötarkoitus? Se on nyt vaan mulla koristeena siinä, mut voi... No se on lähinnä siis ihan niinku siunaamista varten. Eli siellä voi tehdä niinku ristimerkin tai siitä vähän ja Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Et sehän ei ole niinku pointti, jos se ei ole joku maaginen juttu, vaan mut siinä on semmoinen, että kristinuskon kuuluu myös tää, että aineellisilla asioilla on tietty niinku rooli Jumalan suunnitelmassa. Että esimerkiksi vesi on semmoinen kuin pyhä aine. Mm. Se on kastetaankin. Niin, se on luomistyössä niin kuin pyhä henki liikkuu vetten yllä ja vesi symbolisoi puhtautta, se symbolisoi pesemistä, puhdistumista ja se symbolisoi elämää. Ja sitten Jumala käyttää tämmöisiä aineita niin kuin semmoisen symboliikkaan just, että okei, meidät kastetaan sitten niin kuin vedellä nimenomaan. Se siunattu vesi on tavallaan niin kuin liittyy siihen kasteeseen silleen, että jos kaste nimenomaan niin kuin puhdistaa meitä ja antaa meille sitä jumalallista elämää, niin sitten se siunattu vesi ikään kuin muistuttaa meitä siitä ja
uudistaa meissä. Mä olin säästänyt siltä varalta, jos joku vämpyri tuleekin, tiedätkö, meidän taloon, niin mulla on se siunattu vesi siellä ja psh, ja mulla on hopea kolikkokin sitä, että tiedätkö, ettei tule tarpeeksi lähelle varmuuden. Ei voi tietää, ne legendat on turhaan synny jostain. No tiedätkö, kun on näistä manaajajuttuja, eli näitä riivauksia, niin niistä on ihan paljon niitä kertomuksia. Siis mä en ole itse tiedä, mä en ole ollut mukana silleen, että niinku demonit reagoi tosi vahvasti siunattuun veteen. Joo, no tosi. Sit on hyvä olla siellä tallessa. Se on vaan niinku, jotain sellaista niinku siinä on. Joo, siinä on. Joo. Mutta onko se vähän niin kuin hiilihapot, että ne voi lähteä sieltä pois niin, sieltä vedestä? Niin, jos se avaa, vaan en mä nyt usko, että toi niinku joku kokis kuitenkaan. Niin. Joo, entäs on mielipide rokotteista? Tää nyt on tullut esille. Rokotteista? Mä oon ottanut itse ekan rokotteen ja mun mielestä se on ihan järkevää, että mä en tutkinut sitä asiaa sen enempää. Okei, no nyt sä suutit 9% meidän katsojissa! Saa olla eri mieltä, ei siinä mitään. Joo, ei. Mutta se on siis Päivi Räsänen, joka on ollut siis täälläkin haastattelussa, niin sehän on lääkäri, niin se on kanssa sit ottanut ne rokotteet. Mutta sitten kun on se uskomus, kun siellä Raamatussa puhutaan pedon merkeistä ja muuta, että rokotteet voisi liittyä siihen. Se tulee se uskonnon kautta, ja miksi me tarvitaan rokotteet, jos Jumala suojelee meitä. Jollakin on tämä perspektiivi. Mun mielestä siinä voi mennä vähän överikseen sitten, että mä niin kuin ymmärrän tavallaan, mutta niin kuin toisaalta taudit ja tämmöiset on pääasiassa sitten kuitenkin ihan tämmöisiä aineellisia kysymyksiä, ja se on hyvä, että meillä on lääketiedettä, ja että me ei panna niin kuin meidän uskoa lääketieteeseen, ikään kuin se antaisi meille ikuisen elämän, mutta lääketiede myös toimii, no, ja okay, sitä okay, no, mitä, käyttää. Niin, jos mitä jos johdatus sanoo, että ei saa ottaa rokotetta? Niin kuin joku semmoinen innotus tulee. Tämmönen, niin, että sellainen intuitio, jos sanoo, että tässä on jotain vikaa. No voihan se perusteella toimia. niin. Entä jos pyhää vettä piikittää sitten? Tiedän se rokotteen tilanne. niin. Se jää ehkä kauhean tieteellistä. Ilman kuin slimmille ei ole koskaan kipeä, kun saada piikittelee sitä. Sitä pyhää vettä. Suoneen suoraan. Muista, milloin sä olisit viimeksi ollut kipeä, et varmaan ikinä. Ei, no ikinä ole. Ihan tosi. Joo. Oh, aika hyvä. Joo, se on kyllä tosiaan, en mä muista milloin. En mä itsekään muista. Joo. Se on se kylmä suihku. Niin, futispelaaja kuoli rokotteeseen kentällä. Nyt siellä on salaliitot meet siitäkin tullut. Tuolla kysyy, uskotko katolisen kirkon olevan oikea jatkumo alkukirkolle ortodoksisen kirkon? Vau, tosi hyvä kysymys. Uskon kyllä. Tämä on hirveän, siis ortodoksisen kirkon sijaan, okei, eli ortodoksia kandeetikin tämä DMT. Palaan siihen. Junnu voi kokeilla. Mutta se, että molemmat on niin kuin jatkumoa siitä alkukirjoista, se on selvä. Kumpi on sitten tavallaan oikeampi tai lähempänä? Mä sanoisin, että katolinen kirkko sen takia, että alkukirkossa on paavi. Eli alkukirkossa on Pietari. Ja että jos otetaan pois Pietari, niin sitten menetetään jotain siitä, mikä on olennaista kirkon alkuperäiselle rakenteelle. Koska Jeesus asettaa Pietarin niin kuin eikö Pietari ollut todella tärkeässä osassa Uudessa testamentissa? Niin, mä itse lukenut sen pari kertaa. Mm. Pietari, se vaikuttaa todella niin kuin hyvältä mieltä. Mitä kyllä. Tätä, se on niin kuin fanit yhdessä vaiheessa. Joo, mahtavaa. Ja tiedätkö, Pietari on mahtava hahmo siinä mielessä, että se ei ole mikään niin kuin semmoinen sankari, että se olisi jotenkin aina oikeassa. Se on semmoinen tyyppi, joka innostuu ja heittäytyy ja välillä mokailee. Mutta sitten se aina niinku palaa uudelleen nöyrästi niinku Jeesuksen luo. Se pystyy niinku samaistumaan myös, joo, se on varmaan kyllä, sellaista. Kyllä. Että ortodoksiellähän on käynyt vähän silleen, että kun niillä ei ole sitä paavia enää, niin sitten se on vähän semmoinen, vähän niin kuin jähmettynyt se kuvio, että niillä ei ole enää mitään kirkolliskokouksia ollut 1000 vuoteen. Ja se on vähän niin kuin semmoinen, no, että niillä on paljon hyvää, mutta puuttuu joku semmoinen dynaaminen sit elementti, joka auttaa yhdistämään sen. Että mun pitää kysyä se, että kun tämä kirkko toimii täällä ihan kummallisesti, niin miksi ne sitä aina tekee niitä ekumenia matkoja tonne Vatikaaniin ja tulee sinne jotain, hakee yhtenäisyyttä tai jotain? Suomessa, joo, sä viittaat siihen, että Suomessa on semmoinen perinne ollut ehkä 80-luvulta lähtien, että kun on Pyhän Henrikin juhla, eli Pyhä Henrik on ikään kuin se Suomen evankelioija ja englantilainen munkki silloin, onko se 1100-luvulla vai 1200-luvulla? 1100-luvulla. Niin sen juhlan tammikuussa niin tehdään semmoinen matka, että on luterilainen piispa ja jotain porukkaa,
katolinen piispa ja ortodoksinen. Ja sitten ne yhdessä menee Roomaan ja paavi ottaa ne vastaan ja sitten niillä on jotain tilaisuuksia ja rukouksia siellä. Se on aika kaunis perinne mun mielestä. Et se on niinku ilmentää jotenkin siitä, että no me ei olla täysin yhtä, mutta me halutaan niinku työskennellä sen eteen, että me ymmärretään toisiimme paremmin ja lähestytään toisiimme. Et se on se idea. Se oli joo, mulla aika, mä vaan sain sellaisen dokumentin käsiin, niin se oli mulla aika yllätys, en mä tiennyt mitään tollasesta. Täällä on niin paljon kaikkea, mistä ei tiedä mitään. Ja sit monesti niinku, moni niinku, vaikka pappi tai joku, niin saattaa tietää paljon, mutta ne ei niinku kerro, että saa kysyä. Että mä en tiedä, mutta niinku tällä vauhdilla pari vuotta, niin me tiedetään kyllä kaikki. Niin, ellei olla seuraavalla kierroksella. No. Mieti oikeasti vuosi sitten. Niin, se on kyllä totta. Tämä on huvittava, että jotkut väittää, että jesuitit on nyt infiltroitunut joka paikkaan, että on muurareissa ja juutalaisissa. Nyt sitten välillä se on täällä, nyt taas joku kertoo, että juutalaiset onkin niitä, mitkä on infiltroitunut. Ketä ne loppuivat? Vai infiltroiksi kaikki vaan ristiin? Joo. Ei tässä enää mitään järkeä. Niin. Mä tykkäsin siis silloin parikymppisenä, tykkäsin kaikista salaliittoteorioista aika paljon. Mutta sä kasvoit sen yli. Niin, koska mä huomasin, että jotkut jutut tuli niin se, että nämä oikeasti ei tiedä. Ja ne vaan heittää läppää, että okei, pitää ottaa vähän ilisistiä. Joo, mä oon nähnyt monia, jotka on mennyt ihan syväpäivän. Niin, että rupeaa luomaan jo itse niitä sellaisia relaatioita, vaikka niitä ei välttämättä ole, vaan päättelee, että no toi on noin. Se voisi olla. Mä oon verrannut sitä rikosetsivän mieleen, että rikosetsivähän joutuu, eihän voi pitää mitään sattumana, eihän se muuten ratkaise mitään rikosta. Aivan. Tää on sattumaa kaikkea. Kyllähän joku pitää olla siellä. Ehkä sellaiset isoimmat salaliittoteoriat, niistä tulisi hyvin rikosetsiviä, koska ne ottaa kaikki mahdollisuudet huomioon. Kyllä, joo, näin on. Yeah. Miksi Slim ei sano mielipidettä? Mikä mielipide? Mikä mielipide? Ihan hyvinhän täällä ollaan puhuttu kaikesta avoimesti. Kyllä, joo, tässä on kyllä paljon tullut kaikkea, mitä ei, mikä tuossa. Hopeavettä, mitä sekin on? En tiedä. Joo. Emily Rosen riivaaja, joo. Hurja elokuva. Joo, hei, kiitoksia paljon. Kiitos, kaikesta. Tämä on ollut tosi hauskaa. Joo, kiva kuulla. Mä toivoisin, että sä luet meille yhden kohan Raamatusta, jos sopii tämän koko jutun. Tämä mun mielestä, joo, koska mä halusin, joo, koska tämä on niin hieno mun mielestä. Mä haluan kuulla, kun se papin suusta. Ja toi on katolinen Raamattu. Mihin asti mä luen? Koko se sinne loppuun asti. Mun mielestä se on hieno tarina. Okay, se on pitkä vai? Ei se kovin pitkä. Siis tämä on Paavalin Efesolaiskirjasta luku 6, eli viimeinen luku. Lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaiset Herrassa, sillä se on oikein. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Tämä on ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestyisit ja kauan eläisit maan päällä. Ja te isät, älkää kiihottako lapsienne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhteessa. Palvelijat, olkaa kuuliaiset maallisille isännillenne pelossa ja vavistuksessa, sydämenne yksinkertaisuudessa niin kuin Kristuksenne. Ei silmän palvelijoina ihmisille mieliksi, vaan Kristuksen palvelijoina sydämestänne tehden, mitä Jumala tahtoo. Hyvällä mielellä palvellen, niin kuin palvelisitte Herraa, ettekä ihmisiä. Tietäen, että mitä hyvää kukin tekee, sen hän saa takaisin Herralta, olkoonpa orja tai vapaa. Ja te isännät, tehkää samoin heille, jättäkää pois uhkaileminen, sillä tiedättehän, että sekä heidän että teidän Herranne on taivaissa, ettei hän katso henkilöä. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekää yllänne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita vastaan, pahuuden henkilöolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettua ne pysyä pystyssä. Seisokaa siitä kupeet totuuteen vyötettyinä, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska, ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana.
ja tehkää tämä kaikella rukouksella ja anomisella. Rukoilen joka aika hengessä, ja sitä varten valvoen kaikessa kestäväisyydessä ja anomisessa kaikkien pyhien puolestani. Ja minunkin puolestani, että minulle kun suuni avaan, annettaisiin oikeat sanat rohkeasti julistaakseni evankeliumin salaisuutta, jonka tähden minä olen lähettiläänä kahleissa, että minä siitä rohkeasti puhuisin niin kuin minun tulee puhua. Mutta ette tekin tietäisitte tilani, kuinka minun nonniinon Tykikus, rakas veljeni ja uskollinen palvelija Herrassa antava teille siitä kaikesta tiedon. Minä lähetän hänet teidän tykönne juuri sitä varten, että saisitte tietää meidän tilamme ja että hän lohduttaisi teidän sydämienne. Rauha veljille ja rakkaus uskon kanssa, Isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Armo olkoon kaikkien kanssa, jotka rakastavat meidän Herraamme Jeesusta Kristusta katoamatta muudessa. No niin, se oli selvästi sun. Räjähysnappia. Onks tää meidän sota-asu? Mä huomasin, että miksi sä olit valinnut sen. Mun mielestä oli hauska sellainen, kun tuntuu, että kristityltä on hävinnyt se sellainen taistelutahto ja ei ole enää, niin toi niin kuin mua muistuttaa siitä, että ne on ollut joskus kovia sotureita. Ja tiedätkö, että tuossa on niin kuin just se hengellisen sodan symboliikka ja Paavali, kun menee Vatikaanin sinne Pietarin aukiolle, niin siellä on ne Pietari ja Paavali, isot patsaat. Nämä on semmoiset valtavat, niin kuin 6 metriä tai jotain korkeat. Ja Paavalilla on se miekka. Paavali niin kuin perinteisesti kuvattu miekan kanssa, joten sehän sopii hyvin tähän, kun täälläkin on. Vapaamuurari miekka. Jees, mutta joo, onko se siinä? Kiitos paljon. Teille, ja pistetään... Missä outroa, miten saa? Miten se tuli? Meidän uusi outro jostain siellä. Tuliko se tosta? Ehkä. Katsotaan. Ei tullut. Muistakaa pistää yläpeukku. Yläpeukku on tärkeää. Yläpeukku, joo, muistakaa. Kiitos kaikille. Kiitos.